Laitat tuon servolle ja tästä kun tää peli käynnistyy. Aikaa. Prossu käy kuuman. Taas jos mä lasken sitä maksimiprossaa, kun se saa käyttää. Kun se ei ole oikein mallaa, että se on siellä 85 plus Celsius. Prossasta 87, eiköhän se piissa. Musta ruutu pois. Ja mä olin mässäri. Okei, toiset tuo servolni. Sit vaan itekki siinä. User joined your channel. Jaha. Tälläkö mä ajetaan? Tää on yks niitä. En minä tiedä. Mä nyt vaan hyppäsin tänne. Teillä on siis tosiaan semmonen vihollisen vaarallinen tarkkaampuja kuin kyykäärme. Se tappanut ihan pirusti meidän porukkaa. Mm-hmm. Ei voi olla, että helpommin saa tolla sitten hoideltua. No ei joku. Siellä meillä on porukkaa hyppäämässä ensinnäkin kyytiin näin. Mikä meillä on komennon kanava? Komennon kanava on kolmonen. Miten ne mahtuu? Sillä kaikki päälle, liikenne. Mieluusti ei. Tää voit sitten sanoa jollakin. Siis onko siellä APC, minä ja toi team lead? Ja sinä? Vai minä ja APC ja sinä? Siellä on pelkästään... Tän on itse asiassa joo. Voitte kaikki olla siellä. Tai itse asiassa vaan sinä ja minä. Ei APC mikään. Joo, ABC joo. Joo. Pitää se tonne karttaa vielä. Hei. Ykkäämis. Olisi varmaan hyvä, jos pistää sitä peli audion kuulokkeisiin. Ei kai sitä tarvi. No olisi se hyvä, kun kuulis kaikki ammunna. Tuna tähtävät on ihan helvetti. Mä olen tää vautsu. Hello. No.
miettiä, että miten mä saan mun team leadin kiinni. Pitääks mä ottaa toinen 343? No vaikka, tai sit sä sanot jollekin, että joka pysyy tuolla kolmoskanavalla dedikoituna. Tavallaan niinku sun radio-operaattorina. Ei meillä ihan niin paljon väkeä ole, että mä ketään siihen viitin pistää. No hei. Ottakaas. Saatana. Kerro. Tää menee hankalaks. Sä oot joku tehny asiat hankalaks mulle. Terve. Eihän sitä niin kato helppo osaa olla, muuten se on tylsää. Mm-hmm. No jukulla on kyllä pointti ihan sen puolella. Se Valtsu on ollut yksi mun tiimiliidestä. Kuuluu paljon paremmin, kun me ollaan sisään. Joo. Toi, otetaan 343 kanavaksi kakkona yhteen. Tai niin itseasiassa 343 kanava 4. On hyvä turnaappi siinä. Teknisesti. Kanava 4. Sitten tota noin... Ei tullut sen paremmin. Ottakaa te omalle tiimille ne kanava 1 ja sitten siihen jättää kanavan 2. Mä en oo niillä kanavilla sitten. Jep, mä käyn nostaa toisen radion. Lupien ulkopuolelle, kun tuo semmonen vaimeen basso. Mä vielä hummuta sitä moottoria. En mä oo ees hummuta. Se ei ollut edes käynnissä ollenkaan. No joo, voi jo. Meillä on tuossa tommonen smartimobiili. Tälläkö me mennään? Näköjään. En mä tiedä miltä te me mennään. Meillä on aate, kato tossa. Mitä? Kuuliks tää jo kanavat? Mitä kanava? Kanavia. Tänne. Ei mulla on radio. Ai Batman! Eikä sulla muka 343? Kolmaset, joo. No, tää voit ottaa sit tohon APC, eiks tässä oo tota noin kiinteä? Ottakaa sitä ihan Ai, mitä vinkkiä? Ykköstiimi tulee teidän kyytiin ja kakkonen yppää vissiin autossa. Missäs tiimissä vaan? Mikko, mitä sä teit? Sä oot AT, sä oot ykkös. Ahmas. Elikkä. Eli sininen. Ja tosta tulee vielä vähän lisää tiimiä. Koitan saada tuon meidän AP:sen. Aiotin ai. Hetki, oliko teillä siellä? Tuo Singon panoksia tänne. 1-1-7, mä en ihan tarkalleen muista, mitä se viritellään, mutta katsotaan, jos saadaan kuuluu. Mä mennä Zeus paikalle. Ei. No, arsenaalista puuttuu räjähteet ja liput ja ne katosi minulta. Ah. Kun loadasin loadati. Niin on Zeus. Vaja vittu. No, mennäpä odottelemaan. Mulla pyssys Tracerin lipas oletuksen, mut mä en saa ottaa Tracerin lippait. Ei hyvä. Ja nää on vieläpä näitä keveitä rumpuja, jumalauta. Miksei mulle mahdu singon panoksia mukaan? Ei oo e-tuulia. Mä en saa singon panoksia täältä ollenkaan. Ja onks sulkki sama tapaus, että sul annettiin singon panos, mut sä et saa ottaa singon panoksi? Joo, näköjään. Mitä panoksia se käyttää? FFV551.
FF... Joo, ei oo koko lista sellaista. Täytyy pyytää Jukulta sitten. Joo, sama juttu. En mä viittis ammuskella ilman tracereja. Ui. Räjähteet puuttuu, defusekitti puuttuu, firing device puuttuu, puuttuu arsenaalista ja menin loadaamaan loadoutin, niin ne häipyy. Vitu vittu. Liput kanssa. Ah, sä haluat lippuja. No, tai niin, ne oli tossa, no ei niille tarvinnut. Siellä on isompi kuin 5.56. Joo, mä heitän niitä tonne arsenaalin inventaarioon. Tai se boksin inventaario saat sieltä. Joo. Singonpanoksia ei saatettu. Käsin, kun sulla on. Ja sama vika näitten mun rumpujen kanssa, että tää mikä pyssyssä on, niin tää on traceri, mut sieltä ei saa otettu tracereja. Mitä helvettiä? Hei, ottakaapa muuten tota noin mua ajatuksena, voitte ehdottaa toisinkin, mutta sinisellä smokella omat. Ei oo useampaa eri väriä. On mulla yksi sininen smoke. Joo. Sitten punaisella vihollista. Jos tää olemme tällä hetkellä tilanne, niin toi APS ei ehkä oo mun omia. 043059. En mä tiedä, siellä on meidän ulkomaalaisvahvistus. Joo, tracer round ei ollut tarkoitus olla lainkaan. Oli jäänyt sit vaan siihen aseeseen vissiin. Oi, mä en saanut singon panoksia ollenkaan. Rautaa! Sulla on vähän liian isot tähtäjä tohon. No tää oli likin, mikä oli 4x, tää on 5x. Ei tommosta kuule siihen aseeseen. Joku, etätkö? No ei sit ammuta. Ja singon panoksia. Käyks heittää yhden singon panoksen sinne, jos sulla vaan on ne? Mä oon tuolla APC:ssä yks, mutta... Mä voin hakea sen. Täältä kevein 1x. No niin, nyt se on FFV551. No. Kolmannen kuuluu. Ai, tää on pysyvästi 300 metriä. No voi vittu. Se tulee heti alas sieltä. Minä kaadan tämän talon. Kiitos, Joku. Johtopuolisko voi tulla tänne APC:n suuntaan. Niin, sieltä tulee Grizzly. Joo, team leadit. Muut. Uppa. Joo, saan noilla muilla vaikka, että ne voi vielä näillä arsenaalilla, jos siltä tuntuu. No, ihan rauhassa vaan, mut mä oon Batman, painukaa helvettiin. Mulla on morfiinikierto menossa. Teillä sitten kierroskelee vähän suunnitelmaa. Etsii!
ei taida olla paikalla, vaan sulle tulee paikkaa etsiä. Lisää morfiinia. Mä tyyliin puhuen. Kuulun vaan nelosella. Nelosella? Nelosella. 3-4-3-4. Mitä minun ja Raude? En mä kyllä kuulu sun. Mistä autossa? Joo ja tosiaan, pistäkää se teidän omat radioliikennekanavat sitten vielä jonnekin tonne karttaan ylös, niin pysyy porukka sitten jotenkin. Mutta tosiaan, niin toi Prolotropo Dönnerillä, tästä tarkoitus lähtee puskemaan sitten pohjoiseen. Tuossa kaksi vaihtoehtoja. Sieltä tulee sitten aikaa alas, että hakee lisää. Sillä nuolilla merkattu. Ja me odotetaan, että viholliset on ottanut sen verran tappioita, että ne koittaa jotain sissitaktiikoita harrastaa. Niin noi on taktisesti semmosilla paikoilla, noin punaiset ampusmerkinnät, että siellä saattaa odottaa sit kontaktia. Eli ei kauheeta kauas tarvi mennä. Sitten vihreällä nuolilla on merkattu Lingorin omia joukkoja. Se vaan vittu dumppaa tavaraa meidän autoon. Mielessä meidän vai ei? Ei, ne on meidän. Ne on näitä Lingorin oma valtio. Kapinallisjoukot on tuolla pohjoisemmassa. Ja tuolla näkyy niiden varustus, niin kattokaa tarkkaan mitä ammutte. Valitettavasti vihollisilla tuppaa olemaan vähän jäljellä samanväristä varustusta. Eli niillä on noin jenkkiä ja vaan viidakko puu. Kyllä. Mitäs vihollisella? Vihollisella on kans samaa tyyliä vähän se, että joudutte kattoo tarkasti, että mitä ammutte. Tosiaan teidän ensimmäinen kohde on Alfa. Sieltä siirtytte sitten Bravolle tukemaan Lingorin omia joukkoja. Ei meillä tarvitse katsotaan räjähtää heti, kun ensimmäisen kontaktin päästään. Ja sitten Bravon jälkeen niin otatte sitten regroupin keskenänne, jos olette hajaantunut. Lingorin joukot jää varmaan Bravoa pitämään. Ja lähdette etenemään sitten tonne Northeastin suuntaan, Charlieta ja Deltaa kohti. Puppa on siellä, nehän kuu. Ja jos teillä on mahdollista irrottaa pari tyyppiä, niin tuolla on pudonnut helikopteri jossakin, niin siitä ei ole mitään vahvuutta, että onko se ollut siviilikopteri vai onko se ollut vihollisen vai meidän kopteri, mikä ammuttiin vahingossa alas, niin sitä voisi käydä kans tutkimassa, että mikä tilanne. Ja tosiaan, älkää ampuko antautuneita, vaikka tuskin niitä tulee. Jos vihollinen on haavattunut, tajuttomana maassa, hoitakaa kuntoon ja pistäkää pakettiin. Jättäkää sinne, joku tulee tuppaa hakemaan. Kohta arman käsissä. Eli sodan säännöt pätee teihin, ja vihollinen ei niitä tuskin kuitenkaan noudattaa, ja tosiaan sissisotaan ja harrastaa, niin varokaa räjähteitä. Ja varsipommia varmaan löytyy ja miinoja. Nyt se on tuosta murtamaan jo jalkansa. Edetkää harkiten. Maasto nyt on mitä on, niin ei aina ole mitään kovaa suojaa, niin APC takana, jos pysytte kun etenette, niin pitäisi onnistua hyvin. Hyvää matkaa. Tuleeko mitään muuta mieleen teille? Onnea vaan. Huomenna vaan kuskina. Onnea. Eikä tässä mitään kummempaa. Siis tuota, no, millaisella vahvuudella noin meidän omat kuskeet tuolla? Tekeekö ne jonkun maihin nousu? Joo, ne on tehnyt maihin nousun ja puskee sitten jalan tuota tietä kylän läpi pohjoiseen Bravolle päin. Minkälaista vahvuutta? Olisiko heitä ollut 8 henkeen? Ja jää odottamaan tuohon Bravon hollille, että te olette valmiina myöskin hyökkäämään Bravolle. Ota kompaniaa, mutta... Valitettavasti nämä Lingorin joukot ei ole mitään parhaimpia. Tää on enemmän teistä kiinni nyt. No. Löysin rotaa. Mikä vähän aseistista vihollisella odotettavaa. Kiitosta morfiini. Vastaavaa mitä meillä, eli suhteellisen modernia. Vasta. M4 ja M60. Vauhtia nyt siitä. Joo, RPGtä heiltä löytyy. Puppa tuu tänne meidän auton sun. Ei, voi piikittää sun kovempaa. Ei, mulla on jo ihan tarpeeksi. Me piikitään sinua. Ei, mene herätkin. Tai vastaavaa. Sä oot minun APC alla. Ja APC heillä on myöskin käytössä ja pari telavaunua. Sinä luulet. Sinussa ei ole yhtään varttia. Kusettaja. Se vielä lukkiutuu, että on teidän valinta. Ei valinta. Tästä teidän vaunusta. Eikö se ole ihan kauniksi?
Hei. Vai haluaisit sä, että on tämä kapitalistien tekemä. Siellä olisi vähän enemmän konehti. Miehdyttävämpää, jos meille tulee APC vasta. No, tosiaan rajatut respawnit. Ajoneuvo respawnaa kahden minuutin jälkeen. Se on tuhoutunut. Ja sitten noit pennekkejä voi myöskin tosta käyttää, kun kaikki ei välttämättä mahdu yhteen APC:hen. Miks mä menen täällä tosta viinaa? Jotenkin, en mä tiedä onko tässä paljon miehistä tilaa, mutta ei varmaan mahu kaikki tähän. Ei, kato, eihän me edes oteta miehistö mukaan. Ne kävelee. No vahvoja saksalaisia, kyllä ne jaksaa juosta perässä. Annetaan vähän pervitiiniä, niin hihoi. No kerro toki. Ei mitään. Meidän desivientipirtu on juotu. Miksi täällä on Night Visionit? Mitä helvettiä täällä huudetaan? Koska sai kerrankin. No kyllä siinä tapauksessa. Vitun luutti koplinit. Kellaan on 6. That's my second name. Ei. Tänään tää tohon kuuluu. Jaaha! Ja siinä meni tasan 30 sekuntia. Mitä vittua täällä tapahtuu? Tota, jos haluat lyhyen vastauksen, niin 30 sekkaa ilmaa ja tuhoutu. Tämä oli kallein nousu. Missä on Arto? Se oli Jeesus pultti jäänyt löysällä. Tästä suunnasta. Tuota, voiko sanoa yhden asian? Tämä peruutuskamera on ihan perse. Arto, Nadio Laduelo. Jot on kaukana. Kallis lento. Joo, se oli kato tommonen. Joo, jos toiminimellä lyhyen, niin se oli 170 000 minuutilta, että. Mitkä radiot meillä on? Jos noin maksaa noin viivit. Riippuen vähän. On nähnyt halvimmillaan, että saapi 20 000. Mikä? Duin. Olisiko ollut, että 152 oli... No siis lähtee se ilman, mutta ei siinä mitään muuta ole. Ja... Varmaan joku, en oo ihan vissi kolmas kannu. Ei oo lentosertifikoitu. Pitää käyttää lentoa tuossa sertifikoinnissa, niin se sertifikointi taas maksaa jotain 50 000 suurin piirtein. Joo, ja nuo vanhat huijut on vähän semmosia, että niitä aika paljon laitetaan ilmatteeksi vaan liittolaisille, kun se on melkein halvempaa kuin niiden purkaminen. Joo. Uutena näyttää olevan 5 miljoonaa. Uutena ne on 5 miljoonaa. Se on aika bare bones varmaan sillä hinnalla. Jos vuotta seuraa no, se sitten. No se on se perunasäkkimalli, minkä sä saat niinku hyllystä. Voisi tulla Tommille käymään kylässä sitten. Jos siisti. Teillä on se kenttäkin siinä tarpeeksi lähellä. Niinpä. No, siis saattaa näin, että mä yhdessä vaiheessa oli tota niin, Saksassa oli myynnissä, niin toi ME262 oli myytävänä, täysin toimintakuntoinen. Yksi niistä vitun harvoista, jotka on vielä toimintakuntoisia. Joo, niitä ei liian montaa. Ei, niin, tota niin hintapyynti oli jotain 26 milliä, ei ongelma sinänsä. Mutta siis rupesi silleen, että jaa. No sitten, että no, mites toi, se ei ollut vielä kato lentosertifikoitu, eli sillä, että saa lentää kuin sama lentoja, ja nekin on hyvin rajattuja. Niin, mitä se vaatisi siihen, että mä saisin lentää sillä pitempää matkaa? Mitkä radiot meillä oli? Oli toinen 10 milli, suurin piirtein. Mm-hmm. Fuck you. Aha. Eikö toi meidän... Nyt, että lähdetään vittuun vai mitä? En mä tiedä. Taistelun ääniä viidakossa. Vittu, lähtikö Masuli ajamaan jo perkele? Lähtikö sieltä lisää koptereita ilmaan?
Proveru. Joo, mä vaan. Mitä? Iltaa. Joo, iltaa. Sori, mä oon kännykkään kanssa pelaamassa. Joo, ei mitään, mä vaan olin silleen niinku reaktio, oli silleen niinku, mitä vittu, jotain tapahtui. Kuka mulle puhuu ja mitä se haluu? En mitään. Mulla on uusi kännykkä ja se on hemmetin vaikea kaikkiin niin kuin kirjautua sisään. Joo. Kun on miljoona noita autentifikaattoreita, niin voi hemmetti. Joo, se on, mistä? Sano muikku. Mulkku. Ota hetki, me puhalla. Ei vittu. Ei lähtenyt. Sulle pikku. Pikkunen vaan siltä tulee. Oho! Ja Veru, olipa hienosti tehty vanti. Joo, kyllä oli. Veru, sitten tuli niin ihan tuota, niin semmoinen juttu, että niin kaikki lääkepiri on juotu jo. Joo, ei siis se haittaa. Meillä on se loadout-systeemi niin päällä nykyään. On ihan hyvä asia. Joo, mutta se, että yksi on juonut ne, niin se on vähän ongelma. Ai no, joo. No, mut sulla on päälle. Filtrataan sen virtsaa kuule. Eikö sinne tule vähän? Joo, eikö se pitäisi olla jossain niinku laadussa? Mä oon kameramies. Kuset takaisin pulloon ja hoida hommasi. Sepa tänne kanttiin niin vähän nyt. En mä voi kusta, kun mä jännittää. Sä oot kameramies, mun äänitteestä. No vaikka. Mutta jos on... Voi vittu, niin kuvataan dokumenttia, jätkät. Kuulehän, Mikolla on sama ongelma ja tuli uusi vuosi ja... Voi mutta... jumalauta, kun se kusi kaikkialle. Joo, mutta Vero, huomatko, että meillä on täällä kameramies plus äänitysmies tässä meidän kusihommassa? Jaa, missä? No, tossa on yksi kameramies... Ei vittu... Siellä on siis yhtään... Jaa, ja täällä on äänitekniikka. Joo. No niin, eli puhutaan ulkokieltä. Joo, minä lähden tuonne leikkimään Batmania tuonne yläreunaan. Kuse siinä samalla siihen kantiin, niin... No, mä menen nyt kumminkin leikkaan. Mä leikin nyt ensimmäisenä Batmania. Tää on tässä niinku näissä goriloiden peleissä kiva, et menee tuntia ennen kuin aloitellaan. Joo, se on tuttua, meillä on ihan sama juttu. Karikko seuraa mua. Mut se on kuitenkin hyvin kulutettu tunti yleensä. Kyllä. Aika lailla. Mä nyt koitan saada tän hemmetin... Minkä se on se mobiilipankin toimii. Niin kuin siinä olisi mitään. Mä voin mitään. Antaa sulle tilinumero, johon voit kokeilla. Ei mulla ole valitettavasti mitään lähetettävää. Noniin, nyt voi leikki Batmania. Antais noille nigerialaisille prinsseille mun tilitiedot, niin ne varmaan lähettäis mulle sen 30 miljoonaa. Että sä oot vaan niin köyhä nainen, että tässä sulle. Tän dokumentin tulee sitten selostaan David Attenborough. Ja tervetuloa. Mä voin dupaata sen ihan samalla rahalla, kun se menee halvemmaksi silloin. Mistä tässä kerrotaan? Mä oon musta. Ei, anteeksi, mä olen Batman. Kumpa toi dokumentti on kyllä saksalainen luontodokumentti, eikä David Attenborough. No. Panzer IV, ei mä tiedä mitään muuta. Ihan pedä Panzervaakin, mä oon Lederhosen, meinaa Arsen tiedä. APC voisi liikkua tänne laidalle päin, mistä pitäisi olla aika hyvä tukimatta. Te puhutaan siitä, että miten yliannusta. Niin, täällä ei yliannustus toiminut. Täällä ei ole yliannustusta. Perkele. Joo, tarvitaan vähän draaman kaarta tähän dokumenttiin, niin mä en Mikko, mulla on parempi. Mulla on parempi idea. Mulla on koalan ja valkohain taistelu menossa. Mulla on siihen lavastettu taistelu. Eikö teidän takana? Okei. Se on vaan puoliksi. Se koala ei selvinnyt pitkään. Jos sä käyt sen koalan tilalla sitten. Se menee rasismiksi. Ai niin kuin valkohain ja musta mies. Niin, kyllä. Entäs jos mulla vetää pelleä sun päälle? Mut sun pitää vaan nyt niinku petsata ja vetää turpaan sitä valkoa, että sit se ei oo enää niinku... Voitat vaan sen, niin se ei oo enää sit niinku... Niin, siitä tulee silloin sankari. Muistakaa, että me ollaan saksalaisia.
rajoitut. Oota hetki, paljon mulla oli morfiinia vielä jäljellä? Rajoitut respawnit vai? Ah, 14. No ei mitään. Mennään vielä toimii, niille. Toimii, toimii. Siis no, mitä ei, sä meinaat, et jäljellä? Luottamuksen sanoja. Ihan me ollaan edes lähetty vielä. Me voidaan myös tehdä se dismantti-kiltit vähän aikaisemmin. Niin. Sähän oot, sä oot joo riippuvainen. Häh? Että mitä sä meinasit, että sulla on morfiinia jäljellä? Niin, siis mulla on jäljellä. Niin, että mitä meinaat? No, sitä oli, mä olin äsken Batmanina, niin 14 meni jo. Tää RPGstä kuollut. No, mä saatoin hyppää no, katoltakin sen ansiosta. Toimit sillä tavalla, että ette olla. Länkkäätte vaikka niin. Tuolta. Niin, niin. Isku voi tonne voi. Ja näitä lääkintämiehiä nykyään. Loput. Kato, Mikkohan kuoli tänne ihan tähän. Mut siis ihan niinku, nyt tosissaan, mitä me tänään tehdään? En mä tiedä, meillä on vielä mulla ei ollut kunnia lukea mitään tästä tehtävästä, kun mulla oli tänään synttärijuhla, niin... No, onnei. Näin jo, onnei. Kiitos. Oli jonkun muun. Se oli mun oma. Okei, no sitten meidän pitää laulaa, että kuka saa laulettua. Kaikkein masentavimaa on nyt, tota niin, tuo synttärilaululla saa laulettua. Ootas. Saksaksi. Se on yö, eikö se? Ihan siinä on... En mä osaa saksaksi. Mitä sä otan? Kuukla kertoo. En mäkään osaa. Hei, kun Rammsteinia varmasti osaat. Mä en osaa kuin poliisikoira reiksiä. Noniin. Sitä mä kattelin. Alles kuuteen sekundraa. Alles kuuteen. Miten on syntymäpäivä saksaksi? Geburtstag. Frühe Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag minulle. Kiitos. Alles Gute Geburtstag. Saksalainen. Mikä se saksalainen on? Mä en. Eli älkää menkö kraattereihin, jos niitä näin. Joo, paitsi että mun tarvii olla ase kädessä, sitten se toimii. Mä tiedän, sanoinko se tuolla. No niin. Todennäköisesti. Joo, no kyllä. Meillä nyt on iskusuunnitelma ainakin tuohon Alfalle. Mä kehittelen sitten jotain tuonne eteenpäin. Meillä on saksalainen tervehdys. Joo. Vastaako kivalta? Toi... Se on saksalainen tiedin, tervehdys. Otatte kyllä. Ton ajoneuvo. Volkswagen! Ja johto tottaa ton, ja me tullaan kolmantena siinä. Kuunnella, että miten tuppa opettaa saksalaisia tervehyksiä. Sä pyydit 2-3 mitä sillä pitäisi tehdä. Joo, otat se punaisen kuulin sanoen Volkswagen. Ite vielä kanavalle 4. Kanava 4 on sille, että siinä on minä, Valtsu, sinä ja Etski, mutta Etski ei ilmeisesti kuule sitä tuonne sisälle. Eli nyt tällä hetkellä mietin, missä ryhmässä se puppa liikkaa. Eihän se ole tulossa meidän auttaa. Noin, mä oon neloseen liittynyt siihen joukkueeseen, joka ei ole enää 20 jotain ympinen. Oi, vanha. Eli sä olet... Tämä nainen täytti 30 ja mä oon siitä hemmetin ylpeä. Ole onnellinen no, niin. Ja tästä voidaan sanoa, että olen itsekin 30-lupilainen, niin... Joo, ja siis minä ymmärrän oikein hyvin. Mä täytin tuossa tiistaina 35. kerran. Dudi, onnittelut sullekin. Kiitos, kiitos. Mutta siis tärkeintään, että uusi 30 on saatu tähän vanhusten joukkoon. Jup. Tässä vaiheessa tajutaan, että elämä on ohi. Aika lailla. Onneksi itellä on vielä 2 vuotta. Kyllä minussa vielä 30 on ainakin. No joo on, mutta saatan näin, että itellä oli se, että kun 30 saavutettiin, mitä mä oon tehnyt ennen 30? No mähän oon tehnyt aika paljon. Väliin. Niin on. Jos oot nauttinut elämästä, se on ollut hyvä elämä. Sehän siinä juuri sana onkin. Mitä mä oon siitä ollut? Mä oon ollut sen 12 vuotta duunissa. Kryy-radiohan siellä siis näyttäisi olevan. Ehkä. Menkää jakamaan teidän omalla tiimillä. Sun valinta. Missä minä laitetaan rulla. Ei se ole niin simpeli. Sininen kasa. Se on itse asiassa noin simpeli. No niin, mihin me mennään. Puppa. Etski, mitä me tehdään? Punainen mun luo. Punainen, tuu taas tänne. Mä en tiedä, missä maa se on. Tänne päin, punainen. Mä käyn arsenaan. Joo, tullaan. Mä oon morfiinipommeissa. Mä oon Chrisley.
Herra ryhmänjohtaja. No. Kutiseeko Peppua? Mitä? Hyvässä kasassa. Me ollaan iskuryhmä. Ei mitään. Ah. Mitä? Okei. Toi, hei. Lyhyessä radiossa kanava 2 on meidän. Missä puppa on? Voitte. Mitä mä just tein? Okei, ja olette kakkoselle noin hieno. Jos respawnaatte, niin muistakaa vaihtaa se kanava takas siihen kakkoselle johtoon. Hetkinen, missä se on se kanava? Puppako siirtyi punaisse? No, en mä tiedä. Ei oo mitään hajua. Piti tulla mun kanssa. Sä oot taksun. Vai vittu? Mä etin sua ihan vitu pitkään, mihin sä katosit. No ei, mä oon päissä. Vai se mä, joo. Joo, tota, me ollaan tukitiimi tosiaan sitten. Mitä? Mun kanssa aina. Jostain tuli tämmönen ajatus, että voi olla näin. Toi on meidän ajoneuvo, toi ensimmäinen. Noka. Ja tota, me tuolla kartassa on toi hyökkäyssuunnitelma Alfalle. APC koukkaa oikealta. Me kaikki loput menee tuot vasemmalta nuolen mukaan. Joo. Jos me tehdään ton merkatun ambushin kanssa. Me APC hoitaa. Me dismountataan sit jos tarpeen mukaan. Kopi kopi. Eikä tässä muuta. Kuka nyt kuskikaan on sitten, niin tuossa tota, punaista raita-aluetta kun ylitetään, niin siinä saattaa olla jossain UXOta, eli räjähtämättömiä mortarishelleja tai jotain muuta. Jos näkyy kraatereita, niin älkää ajo niiden päältä. Joo. On niistä minäkin. Joo. Kuski vapaaehtoisia. Niin, mä osaan kyllä painaa liipasikasta. Kai mä sit. Onko? Mä tota... Odotas, tää on kyky. Punainen valmis. Mitä tekee se? Tuottaa vihollinen tossa. Mä Tommi tiesi mitä sä ajattelit. Sitten painetaan tosta tonne alfalla. Alkoväki menee suunnilleen vasenta laitaan APC ja painaa tonne oikealle. Me mennään keskeltä vai? Totta. On tässä yksi vielä. Ai, katsotaan niin, vähän tilannetta. Ollaan kolme takana. Lähdetään pikkasen noiden takana puskemaan tuota pikkiä. Tää pikkua. En tiedä. Mä en ollut tällä kertaa viallinen. Anteeksi vaan. Apua. No ei ollut kuulosti 40 millisiltä. Bradley ampuu saavut. Se oli vahinko laukeaminen. Voisin tähän väliin heittää vaan tämmösen, että vahinko laukeaminen. Asia, mikä tapahtuu teini-iässä. Miss meidän komentoja? Onks meillä täydennystä? Ei vittu. Bradley paukutti kaikki savunsa just. Ei tää vittu oikeesti. Tää Fenekki on mielenkiintoisen näköinen sisältö. Ai joo, täällä on Traceri rummui. Mä käyn vaihtaa sitä. Koko auto. Asia vitun kunnossa. Mä saan ajaa. Mä olen päissä. Ne on hienoa. No onneksi täällä ei oo plakeja. Wie habe ein Panzerfaust. Niin joo. Miks mennä pitkään kautta? Mennä kans, mä käyn arsenaalissa ja kaivaa skarvittain koko GPS. Joo. Sillä ei tainu olla GPS kyllä, mutta... Onko meillä on oma kanavamme vielä lyhyellä vai? Meillä ei oo lyhyellä omaa kanavaa. Hyppä tonne johtajakanavalle 4. Terve. Aika. Kanavista tota noin niin 343:ssa toi ahma on, eli punaiset on ykkösellä, sininen kakkonen. Niin siellä ollukkaan karppaa GPS. Jollain nelosella, mutta etskeellä saa kiinni aina siinä. Asia kunnossa oli pian turpani kiinni. Joo, hyvä kuunnelta. Osaat sä. Medikki käynnistää pelin vielä uusiksi. Se vaan jäät. Tosiaan sitten, me ollaan sitten APC:n perässä tokana letkassa. Selvä.
Perulens. Ja pitäkää sellaiset turvavälit sitten ajaessa. Ne pidetään. Joo. Joo, kyllä. Aksu, me haluttiin kolmantena vai? Joo, me tullaan vika. Selvä. Ja tosiaan koitetaan vähän välttää kontakteja itse, että pysytään taustalla. Ja tota noinen, siitä sitten. Mennään tukemaan aina lääkinnällisesti, jos on kaipuu. Selvä. Voi hyvin vaklata tuon meidän commanderin näyttöön. Onko meillä mukaan kaikki? Jep, täältäkin näkee ihan hyvin. Onko meillä edes vittu kukkaan kyyvissä? Vittu. Joo, se on tulossa jo. Joko? Noni. Te voitte hypätä kyytiin, tai te voitte kävellä. Ja eiköhän myökin voi ottaa veru vaikka kyytti. Tässä on peruutuskamera. Vai mitä, Aksu? Joo. Tais pavnata just. Joo. Ei vielä tainu. Ei vielä tullu ainakaan palvelimelle. APC:n perä. Selvä. Wow, tää on äkänä. Sullakin pitäis olla GPS, kun sä oot tässä ajoneuvossa. Joo, mä kyllä apu saan integroitu GPS. Joo, niin se on varmaan tarkoitettu, että sitä käytetään. Mihin suuntaan me mennään? Meillä on varaa lämpökameroihin, niin eiköhän yksi kepsi oo ihan ok. Joo, meillä on lämpökamerat mennään kans juu. Pidetäänkö jotain ekstra matkaa tuohon APC? No vähän vaikea hahmottaa, mutta tää on varmaan ihan hyvä matka nyt. Okei. Okay. Sillä lailla, jos se räjähtää, niin me ei olla mukana menossa. Joo. Mulla ei tosiaan mitään muuta näkyvyt kuin tää kamera sit, missä ei oo hirveä laaja linssi. Joo, me ollaan varmaan joku 50 metriä, jos tuota mun squad-radaria voi uskoa. Joo, näen vaan. Mä näen vaan kuskin takaraivoja vähän tuohon sivuun. Joo, mun rangefinderi sanoo, että nyt olisi joku 40 metriä. Pisti speedin 2-2. No, säätel sen mukaan, että pysyy vaan tahdissa. Niin. Joo, sitä mä tässä koitan, et... No ei varmaan ole mitään sellaista
Ja niillä vaihtelee muutenkin nopeus ylä- ja alamäkien mukaan, niin... Joo. Mä laitan kohta olla tässä DM:llä. Me ollaan joku 100 metriä siitä etelään. Ah niin jo, tosta jo, toi jokin toi talo tossa, joo. Vittu, just sammuta moottorin lähtö liikkeelle. Ajetaan perään vaan, sit ne kiitää sinne kohteeseen jo. Jumalauta, ne on nopee. Kaasuu vaan. Tonne muurin viereen ulos siinä. Rauttiksen perässä tulee penkin läpi. Elää ja purkan päällä. Joo, ulos. Saitteko te Valtsu mitään ohjeita muuta Paksulta, kun clearaa tää? Ei. Me liikutaan APC lähistöllä ja suojataan sitä sit. Me jatketaan varmaan jotain laitaa tässä. Punainen lippu. Ei kyllä hirveästi punainen mitään näe. Ei kyllä elonmerkkejä löydä. On tsekkaus selkää, tää ei oo ihan... Kuuleeko miehistä? Kylmiin. Te siellä sisällä. Hei, me ollaan Punaisen kanssa tästä ulkopuolella. Me hengaillaan teidän lähellä ja suojataan teitä. Sihasta. Joo, ei siis, me ollaan jossain teidän lähimailla, mutta niin kuin ei me ihan teidän kyljessä siis istuta. Joo, mutta me nyt katsotaan, ettei kukaan hiivittää niin kimppuun. Sieltä tulee Maksu. Mennään Punainen tänne iistipuolelle tähän hiekkasäkkien lähestöön. Hetkinen. Antihilaattori, sä varmaan saat johonkin päin aika hyvää näkymää. Vaikka minne, paitsi tuohon rakennuksille, mihin sä haluat silmät. Ihan vaikka tuonne pellon toiselle puolelle, jos siellä alkaa tulla jotain porukkaa. Niin. Koopi. Kaattelen tonne southeastiin. Terve herra, iso herra. Kiitos. Hei, unohin mainita tuossa, joku sanoi, että täällä on sitten joku semmoinen pahamaineinen snipu liikuskelee. Voi vittu. Jep. Silmät tarkkana, Antti. Jep. Ei kannata ehkä seistä. Hyvä se on. Sekä päät piilosta tosiaan. Mä käyn sanoa sen vielä sinisellekin, mutta muuten kuollu ukkeli meidän South East puolella, siviili. Siellä on useit. Useampikin, kyllä. 4 kappaletta ainakin. Mä tajua sen miinoihin. Joo. Joku vaan rotettiin, että ei kraattereihin sitten. Jep.
skannailen sitten maisemaa silleen snibusilmällä. Joo. Oliko jollain se viinaharava? Joo. Mitä miinaharavasta? Aksu, tarvitaanko sinne sisälle? Aksu, tarvitaanko sinne sisälle tota miinaharavaa? Topsa. Mm. Siellä olit miinaharavointia kuulemassa sisällä. Voi pojat, kohta räjähtää. Joo, Topsa tulee. Onnea matkaa. Kohta räjähtää. Eipäs jinksata siellä. Kittenillä ollaan hyvin taikauskoisia, mitä tulee jinksaamiseen. Tuliks meille Entrancein tuuliin mukaan? Ei mulla ainakaan. Ei ollut mun mielestä edes Invis tai Arsenalis. Ei ollut. Mä sieltä vartvasten koitin kattoa, mut ei ollut. Minä kuulen mystisiä asioita. Painu vittuun joku. Harmi, kun mä en kuulu. Mun korvan juuressa vaan sellaan iskarhuu. Sillä oli varmaan whisperi päällä, niin jos se sattuu olemaan just tässä mun vieressä, niin mä olin ainoa, joka kuuli. Varmaan kun tänne ei kuulun. Voipi olla hyvinkin. Täällä on rahaa täällä, mikä ampumaradan vieressä. Onko tää todistusaineisto? Nois. Sotarikoksista piti etsiä todistusaineistoa. Mitä? On niillä varmaan. Mä laitan Aksu teidän autoon ne rahat, mitkä tuolta löytyy. Se on meidän auto, missä me ei ole. Kenttäjohtaja tuli vittuilemaan. Ei jää auto. Aksu, saanko ottaa yhden kertakäyttösingon selkään varmuuden vuoksi? Mai, onpa sinulla iso silmä. Voisin paremmin mulkoilla sinua, kultaseni. Ei mitään muuta kuin ne rahat, mitkä tota mä toin sinne, mutta eipä me sen sisäpuolella ollakaan. Löysit 500, toimitit onnistuneesti 400. Jaa. Oho. Siitä olis mennyt Topsa. Vieläkö sä oot Topsa hengissä? Punaisen insinööri taas olisi värähtää.
Tulta. Autista jostain. Saisko sudelta moottorin pois päältä, jos ette meinaa liikkuu? Tuolla on tuo taloa. Etelästä jostain vai? Etelästä. Etelästä jostain tuolta talon nurkilta. Niiltä päin. Ei silmiä mihinkään. Ei silmiä. APC kattoo sinne kans. Mä luulen, että... Ui saatana. He tuli likelle. Hei, vedetään tähän auton taakse, mikä tässä meidän takana on. Vittu joku, mä kuulen sut taas. Kuulin, enkä mä ainoa taas ollut. Et ollu. Kyllä minäkin kuulin Isä Karhu. Hetkinen, tulta. Mä itse asiassa kuulin sen kanssa. Yksittäinen laukaus äsken jostain. Mä menen se kulmen takaa, et olisiko se ollut siniseltä vahinko. Saatto olla. Toivottavasti. Oliko sinisellä äsken vahinkolaukaus? Taitteko te muuten sitä punaisen engineeriä siellä pystyy? Pes näe sitä ruumista, jonka nuo ampu. Joo, ne ampuu lämpöjäljen perusteella, eikä ne ole varmaan tappoksi ne sen edes. Jes. Niin mä suljin, jos sitä laittaa volumet nollille, niin se sammuu. Okei, valmistaudutaan lähtöön. Mennään takas autolla. Yes. Joo, me venataan sitä kyllä. Yes. Mä meistu. Joo, mä koitan vähän pälyillä tonne. Joo, ihan hyvä idea. Puheolle, jos joku... Ei kun sitä... Sieni ei ole vielä tullut osa. No, mä haluaisin sieltä tietää, miten se topsa onnistui kuolla. No ei. Todnäk miina. Niin, niillä oli medikki siellä vieressä. Pyydettiin sinistä auttamaan. Hätä menee täältä. No, lastaudutaan autoa, sitten topsa on kuolla. Oli kyllä varmaan vähän huonompaa.
Ja paikalla takaisin. Kuului sen verran läheltä, että mä hetken luulin, että se on noussut meidän auto. Oho. Uhu. Aksu, tiedätkö sä mistä penkiltä sitä pitkää radioa pystyy käyttämään? Ei ainakaan täältä. Luulisin, että komentajan paikalta voisi käyttää, mutta ei se anna. Varmaan kuskille. No ainakaan tässä autossa ei oo. Koko pitkään raario, ei ainakaan kuskilla. No kuskille ei ole lainkaan pääsyä siihen. Jos tässä vehkeessä edes on. On täällä komentajan paikalla, ainakin pystyy säätelemään kahteli eri pitkään. Noni! Okei. Okay. Hyvä! Punainen APC, me mennään APC taakse. Wow, RPG! Nice. Älä ainakaan lähemmäksi, et men vielä. Mistä päin se mahtoi tulla? North Northwest tai Northwest. No. Sieltä vissiin löytyy vähän lisää. Wow, sieltä pössähti. Mä melkein luulen, että siinä meni koko sininen. Mä ainakin hyppään ulos. Hypätään ulos. Mä näin tuolla North Northwestissä sen ampuja. Jep. Siit haetaan se runkku. Tuolla näkyy. Joo, yksi RPG jäi ja alhaalla siellä hyvä asuma. Punainen sai yhden RPG ja pudotettu. Sitten voitte poistua autosta minun mielestä tällä hetkellä. Eli Topsa ja Mikko voitte lähteä omaan ryhmänne, hienoa. Hän sanoi, että kohta räjähtää. Mikolle ei ole ryhmää mihin mennä. Missä ne on? Ammuttiin kertalaakista. Kyllä mä sen APC-moottorin vielä kuulun. Ai. Joku mulla ainakin katos. Näin mä en tapp. Jää no sitten. Tuolta räjähtää. Nortista joku ampuu riflegrenadilla. Wow! Niin punainen, tulkaa takas suojaan siihen samaan suuntaan missä sinko ajammutti. Mä oon täällä pytinkin sisällä. Torpestissa joku grenadiiri. Punainen takas tänne vestiin päin. Tommi. Granaatti tulta pois. Apua. Moottori kuuluu, mutta mitään ei muuta. Mä tuun tästä. Mä tarvin lääkintää. Otti 2 RPGtä tosiaan. Mut ei räjähdystä kuulunut siitä APC:stä. Lääkintämies. Ei ole. Tervetuloa, oot se ainoassa ryhmässä, jossa sitä ei ole. Kyötä. Takas auto. Kopi. Jaha. APC on päässyt sinne stoppipointille jo. Mutta me ei muuten mahuta kaikki. Mahuta. Mikko ei mahu jo. Jep. No Mikko on paskana, mä voin juosta ihan yhtä hyvin. Ei. Vaikka mä kyytiin vai? Aksu, saatteko sitten Mikon tästä kyytiin punaisen kohdalta?
näkyy. Aksu ottaa sun kyytiin, Mikko. Jees, hyvä. Okay. Laitan toi stoppi pointille sit vaan, APC on päässyt sinne jo. Me lujaa vaan tästä. Jaa joo, tässä ei oo tietä enää. Joo. Ajappa meitä vähän tonne etuoikeelle alamäkeen päin, niin ollaan vähän paremmassa suojassa. Joo. Pikkasen vaan, ei tarvi paljon. Sillä on alamäkeen päin. Joo. Ja otetaan dismonttia. Suojataan ympäristöä. Okei. Mä kyttään tota southeasti ylämäkkää. Huonanen stoppi pointilla kans. Jees, mä kattelen northwestiin. Pienoset tuulta jostain päin norttiin. Tais ampua tota johtoautoa. Tais olla. Ihan kunnollista suuntimaa saanut, mutta jostain tuolta APC:n. Tää PTR. PTR pohjoisessa. Northwest. Ei oma, ei oma. Pysyköhän matalana pojat? Joo. Mielelläni. Tää ei oo minun taistelu. Punainen täysin pinnattuna. Täältä voi lähteä hiukan. Joo, ei se tota kauaa kestä. Kevyttä asetulta Nord. Selvä. No niin, mikä on tilanne pojilla? PTR pohjoisessa. Tippuneita. Ei, ei oo. Hienoo. Mä luulen, että se PTR on paskana, kun tulee kauhean savupilari. Tot näk. Aha. Näiden northeastin mettästä tulee tulta. Joo. Joo, tuli vitun likellä. Aksu. Punainen autoihin. Selvä. Keltainen myös ajoneuvoa. Aksu on jo, vallaan jo. Joo. Sisää. Keltainen Lator kyyvis. Hitto, punainen valmiin aina paljon. Ajetaan keltaisen auto perä. Selvä. Tarpeeksi kaakorolla nyt vaan
tuosta artilleripaikasta, että ei... Se kuulostaa hyvältä APC:n kannalta. Punainen on keltaisen perässä tosiaan. Eli lähdetään tonne, lähdetään kartassa tai tukipisteellä suuntaamaan. Jes, kyllä. Missä vitus me ollaan? Stoppipisteeltä alaoikealle. Ainakaan sen mä tiedän. Okei. Ollaan niinku jossain tossa. Valitettavasti koska... Okei, joo. Ei virhearvioni anteeksi. Elikkä kun mennään northeastiin, niin tästä niin... Joo. Vaikka itteni ja sen jälkeen tarkistaa sinut. Ja menee APC:kin jo. Joo. Eli me koitetaan mennä tuohon kukkulalle sit. Aloitetaan vasemmalle, suoraan vasemmalle. Joo. Koitetaan päästä vaan näistä puista hiukan ohi. Älä paljasta meitä sit sinne päin enempää. Pysytään tähän. Joo. Dismontti. Joo. Otetaan tonne pohjaiseen päin. Kuka jäi? Hiilatori tulee tuolta. No. Piti viesti kirjoittaa loppuun. Juu, näin mitään. Bravolla nähty PTR ja ryhmällinen jalkaväke ainakin. Ei silmiä ampuja. Takaisinpäin vaan, takaisinpäin. Ei kontaktia oteta vai? Mä en tiedä mikä niistä ampui, ei ollut se BTR ainakaan. Tuo oli ihan jalkaväkkeen AK tulta. Jep. Joo. Ei vaan mitään käry. Jopa. Joo, tuolla mihin nuo amput on tovi. Tuo on muuten tuska tai PKM. Nää vähän kauemmas APC:stä. PKM, kauin kauimmainen rakennus. Tippu. Hyvä. Ikkunassa mies sen vieressä. Ottiik joku osuma? Ikkunassa olevalla miehellä RPG-rauttissa on pistettyä siihen tulla. Topsa on maassa. Reload. Paikkaan topsa. Kopio oikealta tulta. Sieltä. Hetkinen, oliks sä rautti slämmäri? Ei, mä olen auto. Joo, okei. Okay. Omia takana, omia takana. Joo, kopio omia takana. Paikkaa. Lääkintä miestä minne? Tässä, siinä vieressä. Tänne. Elävä, tullaan. Missä meidän oma tiimiä? Kuka on kohde? Tässä on topsa on kuule kohde. Selvä, hienoo. Voit mennä sininen on poistua. Tuolla suunnalla. Hoida sinä omat hommas saatana nytte. Pulssi on olematon. Tää sininen on jossain tuolla etuoikealla. Etuoikealla, kuitti. Tuolla tää APC on. Ei mitään käryy, mä luulen. Ei mitään käry. Varmaan kuka on nyt tällä hetkellä vapaa oleva mies tarvittaas? Joo, tässä. CPR, jos pystyt hoitamaan sinä aikana, kiitoksia. Eihän meillä ole omia vielä compoundilla.
Onko sininen valmis iskemään sinne? Sinne vaan sisään, jos kyennette. TPR, jatkat koko ajan. Jatkan. Hienoa, kiitoksia. APC, mikä tilanne? Näkyy tracereja, mutta ei ampuja. 500 menee saliini tällä hetkellä. Rintaan, et jatkat vaan niin pitkään kuin pystyt. Ihan sen jälkeen, poika, jos et herää, niin minä tulen jumaluna perässä. Tuolla... APC, jos saat keskitettyä tuuta, siellä on se talossa hiekka. Ei oo kontaktia siinä nyt. Jekkapusseja katolla, siinä on vielä vihoista sisällä. Joo, sieltä tuli backblasti tää pieni aikakas. Pieni hemmo voi toppa tän jälkeen, mutta erkanemisen minä hoidan loppuun, hienoa. Ai. Niin, Tapsa pysy paikalla, saat persona heitkitin. Reload. Sinä ei enää sitä taloa. Pojat lapioita mukaan? Ei ollut tarjolla. Ei ollut lapioita. On lapio. On lapio sen verran, että mä voin piestä, mutta en mitään muuta varten. Tää on taas onko toi meidän omia tuolla Northwestissä, kun ampuu? Northwest. Topsaa, 10 sekuntia ja voit sen jälkeen liikkua. Joo. Kauempana vissi mun mielestä kuin mitä me nähdään. Topsa, go! Onko? Tää muita on punaiselta vielä. Ei ollut punaisessa muita haavattuja. Selvä. Keltainen poistun takaa vasemmalle hetkessä aikaa. Ei näy tracerei eikä ampujia. Valmistautukaa, että lähette tukemaan tätä hyökkäystä tonne. Ja kuka? Topsalla oli. Topsalla ainoa toimiva lapio. Nice. Mä en edes tiennyt. Se on hyvä. Ratamiikka on ihan ok, ei mitään. Etkö saisi tehtyä muutakin kuin vaan niinku ammuttua tai otettua osumia? Joo. Joo, se oli kyllä, kun joku sanoi, että tracer ei pirannut olla. Että se unohti päivittää nuo loadoutit. Sieni. Niin, siinä on jollakin. Jos sä lähdet hyökkäämään tonne, niin me tuodaan autot teidän takaa. Mikä vitu sä kaivoit tähän? No, okay. Big Trenchi. Lähetäis tonne pohjoiseen alamäkeen sit. Mikä? Ei mitään. Eikä kelpaa, voi pelkää. Ei kelpaa, ihan kelpaa vittu. En voi sanoa mitään, mä oon läikintä mies. 14 morfiini huuruissa. Niin on Topsakin. Jumaa vitulautaa! Eikö niin Topsa oli enkineeri? Mitä mä sekoilen? Saatana kaikki niin yritän, niin mikä ei lepa. kuin niin? Niin on. Olis aina helikoptereita tuolla maissa näet Eastis Parkissa. Sopuppa. Eastis. Mitähän? Että Eastissä vihollisen helikoptereita nätisti parkissa tuolla compoundin ulkopuolella. Just. Tuota ei voi kyllä korjata. Sitä taloa vai? Westin puolta. Westin puolta punainen tulee. Huutakaa sitten kovaa, jos kuolette, niin mä otan jonkun teidän tähtäimen lähikontakteja varten. Tosiaan sininen on sit tuolla Eastin puolella, tälkää ampuko niitä. Pohjoisesta ottaa toi satama, tai toi laituri.
Mitäs muuten, kun meidän piti etsiä niitä todisteita niistä sotarikoksista? Lasketaanko meidän omat? Ei. Hyvä. Kaverin puolesta kysyn. Mä näin on nähnyt. Tää on tyhjää täynnä vaan. Ei siellä ole lattiaa edes. Ne vajoissa harvemmin. Pitäkää silmällä tota, että jos löytyy ruumiita, milloin jenkkikuvioita päällä. Kamoja. Selvä. Niin no joo, sut vois varmaan pistää sirote. Eiku, mikä se oli? Neulote. En mä tiiä, mulla on yks haava vaan tullu. Mennään laa, että tuolta pääsee toi topsa. Yes. Punainen. Punainen. Nyt katti. Tuo siitä. Niin, kissa vetäs mun tähtäimen zerot uusiksi. Mennään takas sille portille. Meillä on seuraava tehtävä. Siirrytään tuonne pohjoiseen koko komppanialla ja otetaan haltuun toi silta. Ja sinne on merkitty. Taiko AP? Ei oo perä. Moottorikin, onko ei vielä ole liikkuus? Jos tarvitte, niin siellä on tosiaan sitten auton kontissa kanssa kamaa. Joo. Se valita painaa, jos mä otan. Kaikki vihreänä. Kauhean mykkä on toi sinisen liidi. Musta tuntuu, että se tekee tuolla nyt jotain hyvää. Se vaan seiso. Mä luulen, että sillä on ehkä liikaa elämällä siellä ryhmässä. Mä kutsun sen Patsu! Tänne meidän luoksi. Onks täällä panoksia? Itselläni ainakin. Tosin, että muilla, mutta kun sä sen vielä. Onko meillä kaikilla ammuksia ja muuta? Hei, mä vähän maksoin, mitä ykköstiimi täällä puhuu. Olen täältä kyllä.
tuossa ainakin punaisen autossa on lisäystä, jos tarvii. Miksi et ollut sisällä? Ottakaa pihalle vielä, tarkkaillakaa ympäristö. Kato, mitkä vitu ajoitus? Just kun mä käsken punaisen ulos autossa tarkkailemaan. Kunta Nord. Jotain se tarkka ampuja. Joo, kuulostaa. AU! Tää on varmaan se. Sattukaa Nordtiin päin. Yhteen osu. Rautamies. Taisi olla Westissä tai Nordwestissä. Mä paikkaan sulle. Tuota. Eikö mitään, en mä voi paikata. Miksi mä en voi paikata? Sulla on varmaan torni, eikö siis Pandake finitto. Niin, me voidaan varmaan tässä. Mä pistän torniketin siihen. Onks tästä oveakin? Ei. Miksi se ei anna mun pandakoja? Oliks meistä joku ottanut asumaan? Rautis otti. Ei me nää karttamerkintöä. Paitaan sulle backing pandakin asiin. Joo. Mulla on repus lisää sitten jos tarvii. Joo. Ei olekaan. Joo ja autossa. Tai näissä kaikissa ajoneuvoissa. Mulla on repussa jonkun verran backingia. Repussa. Joo, se pitäis olla ok. Vai pitäisikö? Ei. On se jo paikattu. Joo. Tarvitsee vaan vaivat medikkiin. Mikä tota silta on? Onko sieltä tulossa jotain hyökkäystä vai onko se vaan niinku vaan varmistetaan? Tätkö yhtään mistä tuli? Ei minkäänlaista käsitystä. Mut todennäköisesti Nordin ja Eastin jostain välissä. Vähempään driverin paikalle. Näenkö mä mitään? Joo, hyvä. Tuossa commanderi ennemmin. Niin siis commanderi, joo. Tota Nord-Eastia on koottanut haravoa ja ei oo näkynyt mitään. Tarkkaampi ja tietää yhtään mitä se tekee, niin se on kyllä jo liuennut. Todennäköisesti. Kun se kuulosti ihan siltä, että se olisi tullut Nordista. Jep, samaa mieltä. No, en näy tällä lämmölläkään ketään. Joo. Hetkinen. Ei oo toi pupu. Joo, se on todennäköisesti liuennu. Eiköhän. Tsekkaan Nordwestiin. Katsoppa tuommoinen suunta kuin 33. 33? Joo, siellä on jo puun alla jotain. 33 tuossa. Ei ole. Tuon veneen mä voisin ottaa tosta noin. Täällä on virassa kokous. Ei. En, siis siinä on tuommoinen iso puu, sen takana oli jotain. Näkemi. APC kyytiin. Iso oo. Lällä. Iso puu nähty. Mut mä en näe sen takana varsinaisesti täällä. Joo, siis mä näen vaan, että sinne valmistaudutaan liikkeelle lähtöstä. Meni. Gotcha. Menee vasemmalle puolelle. Liikkuuko joku siellä siis? Joo. Suunta 32. 32. Siinä on pieni puu sen mast siellä niin kuin ylä tuolla pusikossa. Tai siellä niin kuin oksistossa punaisella näkyy joku lämpö. Siis siellä on joku lämpöjälki. Suunnassa 30. Joo. Ei näy mulla. Onko mahdollista, että se olisi jänis? En tiedä. On mahdollista. Saanko APC silmiä? Joo, en näe, mutta siis tuolla suunnassa. Siis sen siitä vasemmalle on. Eli punainen toistaa, mitä oli? Sieltä vasemmalle. Suunnassa 30 vastarannalla. Suunnassa 33 on tommonen. Tuolko? Ohut puu sen, niin kuin tuolla yläpuustossa näkyy lämpöjälki. Aksu. Taitaa olla pupu tämä. Joo, meinasin kysyä sulta, että veetäänkö tämmönen, että toinen on punainen, toinen sininen, koska tästä ei tuu vittu kohta sulle mitään. Ota nyt, mä en
kykenevät selviämään. Joo, tiedän juurikin tätä. Pyst. Sieni, onko se valmis? Joo. Mitä te näitte? Tuolla suunnassa 32 oli joku lämpöjälki kameralla. Huitti. Väärä hälytys. Tämä vaan eteenpäin. Te katoa APC. Ajoneuvoi. Keltainen kyyti. Vittuun siitä komentajapaikalta. Oisit sen kun niin oottelut. Mie on kärsimättä. Just hyppäsin kun aloit sanoa. Joo, otetaan siihen APC:n taakse sit vaan. Mihin vittuun se meni? Varmaan tietä pitkin. Sinne oikealle. Oikeelle, eli takaisinpäin. Vittu kun näkyy just sen verran, että siellä olisi joku kunnon ryömiä, mutta... Punaisen kuski lähti väärään suuntaan. Ja täällä pohjoiseen ollaan siis menossa. Tästä vasen. Rauttis. Täh? Rauttis. Kun sulle annetaan neuvoja, mutta sä ajat liian lujaa, että sä kuulisit niitä. Vasemmalle. Se... Haluutko vaihtaa kuskia? Viivakartassa seuraa sitä. No ne, vittu. No niin. Jos haluat, niin jaa ihmeessä. Onk. Hemmettikö tää GPS on olevina sekaava? Tää menet vastakkaiseen suuntaan nyt, kun me kuitenkin. No kun mä koitan, mut kun ei tosta GPS saa selvää. No niin, nyt ollaan oikeassa suunnassa. Ei tätä... Tätä tietä vaan sitten sinne perille asti melkein. Okay. Siellä on johtoauto. Mennään sen edelle vaan tonne APC:n tietä pitkin vaan. Joo. Sitten kun mennään ton joen ylitten, niin tota, siinä on T-risto, jos mennään sitä oikealle. Selvä. Eiku hetkone, jäädään sittenkin siihen T-risteykseen odottaa. Selvä. Lähteekö punainen ja keltainen nyt? Mettästämään saman tien sitä. Kuulitusta. Tuolla, tuolla on oma dismountannu Eastissä, niin oli ne. Oopi. Täällä on lähdössä mettästään tuota pudonnutta helikopteria tuolla kartassa. Ookka. Tosiaan keltaisen kanssa. Mutta ne vaan kattoo ekaks, et tarviiks sininen apu, ton sillan kans ekaks. Näin vähän arvelinkin. Ei lähetä vielä ajaa kuitenkaan siis. Me vaan venaillaan tässä. Ei saa pään positiota muuttamalla katohon. Niin keskellä, että näkis, että mihin ajetaan. Joo, tää on näkyvyyden kannalta vähän huono. Vähän positio muuttaa. Niin siis käytännössä niinku trackeri, mutta mulla on myös näppäimisen. Niin. Otetaan 180 astetta takaspäin. Mennään siihen sillalle. Siellä on miinotettu kuolema, niin tarvii käydä purkas. Punainen. Jee, päästään taas jäätämään. Sitä ryömiä. Ja vasemmalle. Joo. Ykkönen kakkonen. Katsotaan kun se toimis se harava taas. Pysätään tähän vähän APC etennen, niin... Tähän vaan. Miina mies, hei hei. Täällä on trippuere, saa suorittaa. Joo. Se oli sinko. Pulun toinen ajoneuvo. Se oli sinko. Ajoneuvo.
Paput punaisesta vestiin päin suojaama. Tää on pakosti ABC. Siinä meni johto. Pakosti ABC, pistää kone tykkiä. Okei, puppaa entinen. Northwest West tiellä, routtissa on pinnissä, ei voi mitään. Punainen, right topsa, topsa jatka vaan. Punainen loput, tulkaa takas tähän meidän ajoneuvolle. Otin vähän sirpaletta paikkailen. Jep. Ihan hyviä oli vielä. Mennään tonne sillalle päin suojaamaan topsa. Selvä. Pienoset tultopesti. Sininen onneksi northwestis. Punainen siirtyy sillan juureen suojaamaan topsa. Okei, se oli vaan sininen. Joo. Näkyykös tuolla päin vihollista? Antti. Katsotaan. Tracereita ne jää tuohon mäen katveeseen. Okei. Okay. Sen takana tuolla. Joo. Voit pitää siellä hyvällä, jos ne etenee sieltä. Tarkemmat ensin eli morfiini. Noin, done it. Singo. Hep, ihan kukkula huipulla siellä Westi Northwestissä. God. Good job. Tippu. Joo, APC taisi tiputtaa se. Tippu. Siellä oli toinenkin. Tiputtaa se tulta uudestaan Westin suunnalta, jostain ei silmiä. Siirrytään sillalle. Mhm. Mä menen hiukan likemmäs. Joo. Mhm. Tässä on hyvä. Eespäin näkyy bunkkeri, mut ei kettää. Mennään tänne sillalle vaan suojantupsa. Joo. Jep. Punainen jatkaa etenemistä sillalla. Sun kansi heiluttaa sitä, että se detektaa hiukan paremmin. Tää range tässä on nyt niin pieni, että mun käytännössä pitää olla metrin päässä sitten miinasta, että tää ei sanoo yhtään mitään. Joo, siinä se onkin, että jos ei sitä heiluta koko ajan, niin se on vähän huono. Niin sitä tarvitsee heiluttaa vähän sellainen ees taas niitä. Nimenomaan.
se ei pidennä sitä kantamaan, mutta se auttaa kuulemaan ne, jos, tota, jos ne on vähänkin sivussa, niin se ei hälytä sitten välttämättä lainkaan. Nimenomaan. Siksi mä tykkään siitä passiivisesta. Mm. Joku, ei sano oikein, että jos on tupla kantama, mut vaan jos heiluttaa, niin ei se oikein. Wow! Oli oma sinko. Ah, okei. Okay. Siis käytännössä viimeksi, kuka on ahma? Viimeksi kun tätä käytin, niin toimi. Tässä oli jotenkin pitempi range, millä nää kuulisit. South Eastistä tuli. Au! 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 Säätänä. Mä... Vittu ne pasko mun käden. Keskellä silta. Ottaa tuulta South Eastistä. Kyllä selvisi South East. Joo, näin. Onneksi mä otin splintejä. Just tätä varten. Yks pois, DMR-kaveri ainakin. Vittu, mihin se sienien vibe? Elä nyt vittu sanoa, että se tippui jonnekin alas. Onko meillä mitään tietoa Kyykärmeksen olemuksesta? Ei ainakaan kerrottu mitään. Joo, tällä kaverilla oli Beepodilla oleva M14. No se voi kyllä sit olla. Mä en ainakaan näe tota sientä tossa radarissa, et olisikohan se sit. Katsotaan. Mä yritin trackata sienien muotosta pois, mutta se varmaan tippu tonne jonnekin alas. Tulta saltiin. No sit me ei sille voida yhtään mitään, et hoidetaan nuo paskiaiset tuolta. Vittu. Missä ne nyt on? Tuolta suunnilta suurin piirtein viimeksi kuulin tulta, mutta en nähnyt. Op. Ylempää mäkeä. Tai joko tuolta. Kuuluu, mutta ei näy. Tääkin pohjautui ihan kuulohavaintoon, ei tosiaan silmiin. Joo, niin se surpressa. Joo. Vähän tohon taakse, koet ottaa siitä silmät. Joo. Ei täällä mitään ole. No aina parempi, jos se vaan painu vittuun. Jep. Bling. Jatketaan vissiin jätti. Joo. No mennäpä katsotaan. No voi hitto, nyt aukee vanha haava. Onneksi saa pistää torneketi. Tarvitsepa bandage. En tarvitse, no siis ei välittömästi. Mulla on repus 5. Okei. Okay. Mulla on 10 vielä kannassa itellä muuten, et ota sieltä vaan. Joo, sama juttu, mä olen vasta 2 kuluttaja. No asiakunnus. Kuka vittu siellä nyt? Ja iskä ja pikkuveli.
Ukkeli. Aiempi suunta. Tippu. Hyvä. Mikä aste? 120 sharp. Oli tuolla tommonen iso kivi ison puun takana. Oli siinä välissä, pudotin sen sinne liikkuvasemmalle. Pihivi. Ruumis tippui ikävästi miina. Pois näkyviltä, mutta... Mitä? Antitankki miina. Ootsä. Kaave. Mikä täällä on tilanne? Mä oon ottanut useampi osumi. Ja... Kaksi kappaletta DM, tai yksi DMR ja joku toinen puska. Siis autiistista puotettu sieltä kaksi. Sieltäpäin punaisen petästä siis... Takaisin heti kun mahdollista. Mitä? Takaisin silloin toiselle puolelle heti kun mahdollista, missä teillä on sieni. Joo, sieni armaantui. Eli se otti hittiä ja Topsa koitti siirtää sitä sillalta pois ja me ei olla nähty sieltä aikoihin. Okei, okay, se selittää mistä ei saada yhteyttä. Jep. Jep. Ei olla nähty ei elävänä eikä kuolleena. Joo, tulkaa takaisin heti kun pääset. Mikä oli komentokanava? Nelonen. Nelonen, 3-4-3. Jep. Jees. No, mä voin ottaa sinne toistaiseksi. Selvä pyy. Jeps, eli Antihilator neloskanavalla sieni. Todennäköisesti armaantunut sillan läpi, kun koitettiin elvyttää. Pari kappaletta antitankkimiinoja sillan pohjoispuolella Topsa hoitaa ja flaggaa niitä tällä hetkellä. Pari ukkelia tiputettu Southeastiin, joista toisella ainakin jonkunnäköinen DMR kautta tarkka ampujakivääri. Näytti M21:ltä, anteeksi M14 DMR:ltä, bipodeinen päivinen. Tarkoitatko siis, että jatketaan sillan siivoamista vai se aiempaa tehtävää sen jälkeen? Aiempi tehtävä oli, että oltaisiin lähdetty pudonnutta helikopteria katsomaan. Eli tällä hetkellä me siivotaan siltaa. Topsa plagailee vielä tuossa sillan pohjoispuolen miinoja. Aivan erinomaisesti. Mä tarttun. Joo, meillä on rautis ottanut hittiä. Jos saatetaan ne lämärin tulemaan, niin oltais kiitollisia. Voit kertoa sitä sinisellä merkon minapun purettuja. Punainen linjoilla, lähetä. Silta on putsattu miinoista, pohjoispuolta tsekataan vielä toiseen kertaan. Täällä on purettu aika hyvä määrä antitankmiinoja, merkattu sinisillä flageilla puretut. En uskalla julistaa sillan pohjoispuolta vielä turvalliseksi APC:lle. Eko tulos. Vittu.
Top Sahe Connor Tiist. Valmiina vettää ilmasuoja. Tässä... Joo, hei tässä oikeesti. Nää on katsottu nää bunkkerit. Ja... Hirveesti tohon reunoille en kattelu. Joo. Ei vissiin enempää. Ei oo näkynyt ainakaan. Jes. Tuolta pitemmälle en oo kattonut tietä sitten. Että... Jes. Eiköhän se riitä. Rautti se taakse. Joo. Meidän hiilottavaksi. Puunainen komennolle ja APClle. Sillan pohjoispuoli siivottu. Pala. Ural, anteeksi, P3-rekan raadon, raadolle asti. Puretut miinat. Hei, mä tarvitsen. Sinisillä flaggeilla. Ah, sä tarvitset. Kiitoksia. Joo. Ori, en kuulu. Ilmeisesti. Jes, ei mitään. Päkätään se kasaan. Hittiä. Pistetään se jonoon bubballe. Siis mä näin siihen ihan mun. Mä yritin yes. Räkätä sitä. Yrittäkää päkätä ittenne. Muuta notte ihan kunnossa. Joo, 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 joo. Siinä kävi semmonen perinteinen. Tänä sun ei pitäis tarvit. Joo, Salini oot menettänyt. Saat Salinipussiin. Joudut odottaa hetken. Anteeksi vaan. Siis ei tarvitse. Sun pitäis pysty käyttää päkkiä ihan nyt. Ei pysty. Mitä vittu? Sä oot menettänyt Lost Summer Bloody. Mä laittan sulle 500 milliä. Tai tonninen oikeestaan. No se on tähän mennessä kyllä ollu, et nyt pystyis sen. Joo, on ollu, mutta tällä hetkellä en pysty sulle antamaan Persona 8-kittiä, valitettavasti. No, kummallista. Menee hetken aikaa. Mä annan sulle morfiinin vielä. En haluais antaa, yleisesti ottaen en antaisi. Joo, sä oot menettänyt jonkun verran verta, odotat hetken aikaa. 2 minuuttia tuossa on sano siinä jälkeen, että personaalit kitti. Joo. Sitten oliko punaisella vielä muita? Topsa oli ottanut pikkusen hittiä vielä. Topsa on missä? Tässä se käs kahdan. Hieno, pysy siinä. Tätetään vähän verta, annetaan tuota salinipussi. Odotellaan hetken aikaa, 5 minuuttia tuun kysy uudestaan. Ok. Nyt pitäis pysty. Yes. Yeah. Rautamiekko. Hold, hold. Ei hold voi... Nord... Mitä vet? Punainen kaikille. Sillasta Nord Eastin tien oikealla puolella. Juuri tätä, että... Noin 400 metriä normaalit oikeet. Jota miehittää ainakin yksi KK. Mä tsekkaan tuota add-on option system. Mitä vittu? Pikku hetki. Mä sanon pesinisestä. Valtsu mun selän takana. Täällä kyllä. Jes, eli ups. Suoraan tuossa suunnassa. Jes, hyvä. Mä voin koittaa jossain välissä ottaa tuon nukkelin pois. Marksmanina, mutta siinä on aika isot riskit, että mä asun pelteihin ja joo. Se agro. En pysty antaa persoa etkittiä jostain vitu syystä. Se ei oo ihan mahtavan maasto edes. Ei. Jos mä APC-saaston pois, se olis aika 5-5. Käskö Aksu ottaa tuo Zeuxen yhteyt kattoo, et onks siellä joku pielessä? Sun tehtävä niin pyydä jo, sinä. No epäilen, että persoa etkittit on kertakäyttöisiä tai jotain sääriotuksia. Mä katoin just ne, ei oo. Ne pitää sulla tii- vuotaa yks vesi. Joo, se aukes just tästä. Sen. Nyt se on kiinni. Ja 16 sekkaa personal light kittiin. No niin, hyvä. Okei, okay, hyvä. Ei, älä liikku. Joo, tiedän. Noinen APClle nykyisestä kohteesta no niin. Oikealle tien oikealla puolella myös. Veru! Pysy sulla personal... Joo, personal light kitti on koko ajan sulla päällä. Mikä? Olla Personat 8-kitti koko ajan mukana. Joo. Ja, se ei häviä. No mulla hävis jo. Mitä? Ja, hienoo. Ihanko tossi? Joo.
ottaa yhteyttä Seukseen ja antaa uure. Juu. Aksu varmaan. Odota topsa hetki. Niin, siis 5 sekkaa. Niin. Okei. Valmista. APC punainen, korjatkaa ylemmäs. Siinä on auto seroilla, se alle. Teellä se etäisyyden. Nimenomaan. Hyvä osuma. Toivottavasti ne puhuu vaikka kaapeita. M2 hoidettu Päiviltä, hyvää työtä. Tiedättekö mitä Michael Jackson sanoi ABC:ssä, kun se halusi, että ammutaan HE:tä? Hihi. Juu. Näin tajuu. HE. Oho. Punainen, voitko toistaa viimeisen epätoivoisesta? Täällä oli Michael Jackson vitsi päällekkäin. Oli niin huono vitsi, että koko komentoketju kaatuu. Se on juuri hyvä. Punainen sai. Vieks meni ihan sekaisin. No niin, elikäs. Eli vihollinen on ahtaalla. Saattaa harrastaa i-edetä. Jää mun mulkaa. Joo, mä tajusin. Jeps, eli saattaa olla VBID tai IED vastassa, että varautukaa, että kaikki on mahdollisesti hyvinkin vihamielistä. Selvä. Jos sillä ei ole asetta, niin ei ammuta, mutta jos se, sillä ei ole asetta ja se tulee päälle auton kanssa, niin oli vapaa. Joo. Okei. Ei, se oli punaiselle, sininen tekee mitä sininen tekee. Sininen tekee saman, mikä punainen, ei voi paremmin tiivistä. No niin, hyvä. High five. Mihin se sieni on häipynyt? Tän takia mä menin tonne hiljaa tuolla. Onko sieltä sieni tulos? Sieni on back. Oletteko te sieni? Hyvä. Noniin. Ajoneuvo on sitten vaan... Yes. Ajoneuvo on nouse. Punainen valmis. Joo. Yes. Hilattori takas kanava 2. Eli jos se tulee päälle, niin saa ampua. Joo. Ellei sieni halua korvata. Ai niin, sä et ollut tossa läsnä. Elikkä tosiaan kuulit varmaan ton tuon Aksun laittamat ohjeistukset. En kuulu. Okei, elikkä siis vihollinen ajettu ahtaalle. Mahdollista VBIED tai IED sillä välin kuulit pois, niin sanoin, että jos ei oo aseita, ei ammuta. Jos on, ei oo aseita ja se tulee päälle, oletetaan, että se saattaa olla IED ja ammuta. Joo, se on ihan hyvä. Joo, ja sininen sanoi, että ne tekee samaa. Jos me ollaan ajoneuvossa vielä silloin, kun tulee jotain kohti, niin ajetaan hanaa vitun nopeasti. Selvä. Eli turha hyppii ulos autossa siinä vaiheessa, kun se ehtii ajaa päälle. Joo. Jes, muuta, mitä tapahtui tuossa, miinat purettiin 2 kappaletta. Neljä. Vapaa!
Aja suojaa etuvasemmalle. Koitetaan, tää on hyvin paskana. Mobiilitykilli meillä. Ulos. Punaisen ajoneuvo disabloitu. Jaa, siinä meni kaikki renkaan, on ihmekäs. Joo, kaikki renkaat paskana. Juu, ja meillä ei oo kuin yksi vara. Tota ei korjata enää. Keltuisen ajoneuvo näköjään kans disabloitu. Hei, katsokaa mistä ne ampuu ja suojattaa. Hei, lähetään eteneen southeastiin. Lähetään eteneen southeastiin, pika. Joo. Tuolla on joku bunkkerikompleksi, mennään kerran sen. Mä Tommi on siellä. Delta. Oh, ei mennäkään, siinä on B-mari. B-mari suoraan Eastissä, me suojataan tästä mitä pystytään. Reload. Siinä keskivaiheella on eniten vihollista, keskittäkää tuli siihen. Pääset teidän luomalta asemat täältä taimolta mäeltä. Näytäs päästimme. Susi, jos te ette saanut vielä näköhavaintoa, niin teistä South Eastiin on jossain BMP. Kyrin keskivaiheella ainakin vielä yksi. Mun näkyy. Joo, mä ilmoitin tonne APClle vaiheessa, en nähnyt vielä. Joo. Mulla on näköyhteys tästä siihen. Miinus yksi. Tulla murtu käsi. Siis jos meillä on AA-ta, niin tästä voi ampua sen paskaksi. Ne meillä on. Sieltä tulee keltainen, niin mä heitän niille pari savua. Punainen tarjus lämäriä sitten, kun kerkee, että me ollaan tässä tien oikealla puolella vielä kivillä. Mistä ampuu? Ei mitään vitu ireaa. Ei vitu. Wow. Ampukaahan sinne vaan, jos näette jotain. Ei näe yhtään mitään. Pääsikö sä Antti tänne nyt, kun on vähän hiljentynyt? Johdata se keltainen kans tänne sit. Sienelle tiedoksi toinen bunkkeri nortissa. Nyt on vaimentunut, pääsen sinne. Okei, mä luulen, että se B-mari on disabloitu, koska se ei liiku enää. Tulos. Älä olla. Saapunut tänne. Miksi poppa on tuolla? Missä? Se on tuolla keskellä peltoa vielä. Ei vittu. Uskan takana. Tosiaan nortissa tuon mäen takana on toinen bunkkerikompleksi. Eikö sulla ole? Jaa, sulla on murtu käsiin vaan sen takia mä sitä puppaan. No vittu, puppaan maassa vai? Toista. Punainen tulee. Mennään vestiin. Siellä on puppa maassa, mennään auttaan, se pystyy. Pieni. Tai suojaan. Mitä? Otetaan ylärinteeseen, siinä on toisella puolella se bunkkerikompleksi, me saadaan paremmat asemat sieltä. Menkää loput sinne vaan. Onko se kuollut?
tosiaan ylärinteessä. Wow! Opa! Taisi olla oma. Taisi olla oma. Mikä APC-statussa? Kuulosti vielä ihan elinvoimassa. Kun sininen on kaikki vielä ajoneuvoja sisässä hudin mukaan, niin mitä vittua ne tekee? APC, kuuleeko? Oli se vielä, kun mä noukeen sen. Ei näy. Vaikka CPR. Jatka sitä vaan loopilla. Otan tuon Eastin puolella. Paltsu, kuuleksä? Joo, mä kyttään tuota bunkkeri. Onko APC vielä toimintakykynä? Tulta North East. Saatteko ittene ulos sitä ajoneuvosta suojaa? Anteeksi, tulta East. APC:ssa taas saahan sen erin ja omaista. Vihollisaapas. Nois. No onneks se etski otti sen singon panoksi. Toppa. Joo, voit lopettaa CPR. Joo. Lääkintämies menetetty. Ei kyllä, se on tajukankalla vaan vielä. Etski vissiin oli pudonnut. En tajua miten, mutta... Yleensä noissa on... Miehissä kuolee sisältä ennen kuin se itse ajoneuvo menee. Vittu, laita lisää CPR vaan, kun sillä... ...lakkas syken näköjään uudestaan. Joo, just katsoin sitä. Joo, siitä näinkin, kun siitä tulee jo tuonne listaan toi. Tämä on muuten Mortar tulta Eastistä. Joo. Ajaantuka. Ei paljon kuin kykennette. Vedä itses maahan topsa sitten. Okay, okay. Au! Vedä itses maahan, voi lopeta sen VPR. Au! Kuinka pahassa kunnossa naut? Jalka meni. Mun paikka. Mä pistin siihen jo ton torniketin, niin annetaan se medikin hommaks. Joo. Rinta on kanssa rikki, mä rupean sitä paikkaamaan. Sama. Hetta, pamahti kyllä. Raatis ottanut hittiä länteenpäin teidän sijainnista. Toista. Rautis ottanut hittiä länteenpäin teidän sijainnista aika huonossa kunnossa, mutta hengissä. Ja tolpillaan. Jes. On sininen. Me täydytään teidän luo. Rotis. Tässä yeah. Mennään. Joo. Tänne päin. Tänne päin vasta, joo. Jonne. Rautis tulee tuolta. Sillä taju. Mistä tulee? Vähän nilkuttaa vaan. Kävelee tosta. Jaha. Kuule, nyt sä lähet kantoon sitten, että vie sut turva. Jää. Yeah. Nilkuttamalla se et pääse vihittu mihinkään. Lenkkaaminen olisi melkein nopeampaa. Ei oo. No, marginaalisesti hitaampaa. No niin, pysy paikallas, hoidetaan siltä kuntoon, eri sulla on vaan... Loput punaisesta, otetaan asema tuosta pohjoisesta, tuosta bunkkerista. Splitti käyttöön, ei oo persaa etikittiä, koska on loppu. Just. Sviipataan seikoksi. No, pyysikö tää Zeuxel tuut? Onko Feen Veru missä? Veru, onko missä? Topsa menee. Topsa. Te olette niin hyvin paikattu, kun voitte olla. Täällä me autolla. Ainoa mitä voin antaa sulle on morfiini. Tänne pohjoiseen päin kukkulan päälle. Ja se on läpsy otalle. Oltais varmaan. Kuppa, sinne
Mitä oli? Me sinisellä kun kykenee liikkuu. Missä vittu sininen on? Tuolla. Voi vittu. Punana. Ootteko te hyökkäämässä sinne kompaadille? Me ollaan täällä APC Northwestin puolella kukkulan päällä. Vittu ilmeisesti olette. Sanoinko mä ton meidän radio äsken? Sannot. Me ollaan täällä APC Northwestin puolella kukkulan päällä. Sitten menee koko ajan sekaisin radiot, kun molemmat on 3/4. Huomenta. Hello. Näkyykö mitä? Ei. Mä en tiedä miksi sininen ei dismontannut vaan heti. Kaikki paitsi medikki. Sitten voiko se tota noin niin se kun mä sanoin että Etski on teidän jumala, et Etski sanoo kun dismontti. No voi vittu. No joo, silloin se kai pitäis mennä, mut vähän ikävä vaan et se. Joo, otetaan mun toinen morkku. No. No, ehkä ne tajuaa tästä. Mutta APC on kohta liikuntavalmis, että tavallaan saa hyvältäkin liikkuu. Joo, millä me... Tonne päin. Ihan kävelle vaan. Otetaan ne autot vielä. Voidaan no ei, ei punaisen auto ainakaan liiku enää. Se tarvii rengasat siihen. Kaikki. Kaikki 4 rengasta. Voi mennä jala. Tossa ei vissiin näkynyt liikettä, tuolla on Eastissä toi joku näköinen base. Joo, siellä on joku tuhoutunut KK, mutta ei siellä mitään liikettä on näkynyt. Joo, varmistautukaa lähteä liikkeelle sitten. Taminat kuntoon. Ajoneuvo. Top teknikaali. Se on tuotu tuohon siis vaan. APC oli valmis liikkeelle. Teknikaali tuotu siis fire. Punaisella ei oo enää ajoneuvoa eikä keltaisellakaan, joten me liikutaan jalan tästä eteenpäin. Tekniikka oli sama suunta. Paska. Vie pois. Ei mitään hajuu, mutta tota... Kuski pois. Kuski pois ainakin jo. Ja kunner. Ei maks vaivaa amppu. Noniin. Ei tarvi kaivella, mulla on liikkus. Tekemään suojaa teille, et valmistetaan. No, aineen. Siinä on suoja. Hyvin kaivettu. Vain lähteäksä me vittuun tästä. Keltaisella on valmiina Singo, ei mitään muuta. Kuski heräs. Kuski meni nukkaan. Hän ampuu tonne vasemmalle päin, siellä on joku ajoneuvo kanssa. Teknikaali vieläkin. Mikä sekin se olikaan, se palaa nyt. Mennään tässä sitten tonne North-North-Eastiin. Seuraava mäki. Joo. Yes. Tässä ei muutakaan suojaa ole, niin mennään sillä laittaa kukkula vähän suojaa. Joo. Onko meillä yhtään engineeriä? On Topsa. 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 Me voidaan korjata yksi ajoneuvo kuntoon. Ei. Joo. Se on siis, jos sulla on 4 rengasta jostain. No niin. Eli 2 rengasta on puolilla. Joo, mutta ei se auta yhtä. Vittu, tää vaan suutaa tai jatka tätä. Kivus. Kyllä se siitä laskee. Tää on morkku. 2 on jo otettu. Täällä ei tainnut olla yläraja. Ei oo. Ei oo. Vedään vaan morkkua niinku osa ois rakkiin. Mä just mietin. Mut siis, voihan sitä vaan olla ilmankin. En mäkään oo tässä morkkua ottanut kertaakaan. Mäkin otan vaan, jos se haittaa tähtäämistä liikaa. Niin. Boo! Suoraan pohjassa. APC ampuu.
Kaksi topsa trenchiä. Tippu pois. Sanke. Halutaanko me trenchiä? Ei me varmaan. No ei me varmaan. Onko mikä ajoneuvo? Punainen Northwestiin päin. Koopitun. Ei varmaan kehitä mitään trenchiä kaivaan tässä. Antielaattori, mikä on matka? En mä tiiä, ei mulla ole rangefinderi. Siis suurin piirtein. Ne 2-300. 300 riittää, ja jos on tarvii, niin HDPD jo menee. Onko siinä hemmo missä? Täällä Nortis. Oh, oh, oh. Katkaapa statsit jossain välissä, jos huvitetta. Ekas rakennuksessa ikkunas alakerras. Koopi. Oikea vasen ikkuna. Oikea ikkuna. Koopi. Laita kopsi trendsi tähän, me varmaan aloitetaan. Taas. Reload. Jaa. Jumis. Noin. Nyt reload. Tippu kakkoskerros, halli. Joo. Okei, meikäläiset menee halli. Jos sä haluut topsa laittaa trenchin tähän pari metriä me eteen, niin... Joo. Vaikka semmonen longi. Se halliin tippunut kaveri on elossa, sen pää klippailee välillä tuosta läpi, kun se kääntyy. Se meni väärään suuntaan. Siniselle tiedoksi, punainen näkee siellä kakkoskerroksessa hallissa se tyypi. Joo, maissa, mutta... Maissa, mutta... Tuota, hengissä. Varmistus voisi olla jees. Kolme kertaa pirtyjuota jo. Huikatkaan, kun on tarpeeksi korkealla. Jatka vaan. Voit lopettaa, Topsa. Mm-hmm. Friendly dance on kyllä ehkä niinku parhaita yleisiä asioita armassa ikinä. Armamaisin arma-asia. Moi jakso. Onko tuolla omia tuolla kompaanilla? On, kompaanilla omia. Eikö se jotain fiksu? Riipäkkään lippaita vaan, mutta mitäs? Onks mun pumppa kunnossa? Mietin vaan tota iskua. Kuka? Deltalle. Mä, vai onks mä vaan kivuissa? Deltalle. Mitä sä siitä sä mietit? Kivuissa, mutta mä vaan annan morfiinia. Juhu. Mm-hmm. Ei hätää, koska täällä ei oo yliannostusta. Joo, näin mä. Joo. Toisaalta mä oon 14 ottanut jo, niin ei tiedä aina varmaksi. Mm. Mä oletan, nyt kun nähty noita muutama tossa
noita, niin se on todennäköisesti aika vahva puolustus. Onko muuten mitään väliä, kuinka kauan nuo torkumentit pitää noin siteet pitää tuolla? Ei täällä. Otetaan noin, itse asiassa otetaan sulta noin siteet pois, koska johtuen siitä, että ne ei voi haittaa sua kipuja. Tämä on tähän mennessä toiminut ihan hyvin, että me ollaan vaan buskettu tuota tietä pitkin tuonne alueelle. Noi. Mut tossa mua kuumottaa noin militaarikompleksit aika paljon. Morfiinia lisää. Nyt kun me ollaan vielä jalan osittain. Ei miksi? Mm. Mä haluut, niin mä voin tietää mennä spottimaan ja lähdetään iskemään. Mahdollisuus olisi, että APC kulkisi tietä pitkin ja me mentäisiin pohjoisen puolella vähän niin kuin sen takana. Kumpi puoli on ylämpää maastoa? Mä luulen, että näyttää aika tasaiselta. No pohjoispuolella pari metriä, mutta eikö mitään huomattu. Niin. Joo, kyllä se varmaan paras, parempi se pohjoispuolista. Huppa. Äh? Fiksaa mut. Joo, ota hetki. Joo. No, olisiko se sitten niin, että APC puskee tuota tietä pitkin tuossa? Sitten te liikutte, mekin liikutaan siinä teidän mukana. Mä en tiedä, se on aika avoin kyllä noihin kaikkiin militaripeisseihin. Pitäisikö sen tyyliin tulla tuolta rannassa? Ja sitten jos tarvii, niin se puskee sieltä näkyviin ja paukuttaa ja sitten täytyy taas liikkuu. Voisi olla ihan hyvä taktiikka. Ne on myös kohtalaisen liikkuvia, joten ne voisi myös tulla tälle tielle ja lähteä sitä kautta. Niin, kunhan niitä ei ampussata näistä mettistä, mitä tässä pohjoispuolella siitä on. Se on myös totta. Niille olisi sitten hirveän hyviä silmiä sinne, jos siellä ei ole jalkaväkeä kattelemassa. Mä en irrota lähinnä, mutta voisiko olla semmoinen puoliportisti? Mikä? Puoliportisti, jos me ollaan jossain Lidl-talli tällä hetkellä. Niin, meillä on kumminkin kaksi mahdollisuutta mennä sinne. Etelä- ja pohjoisväylä, tai oikeastaan pohjois- ja länsiväylä. Niin. Me otettaisiin tuota etelän väylää sen verran, että me päästään OP3:lle. Se on tuo ongelma, kun me ei kyetä liikkuu. Ehdottaisin vain niin kuin lääkintäteenä vaan. Jup. Eli käytännössä meidän pitäisi koko matka kumminkin se edetä sinne, että ei se ole sellainen osittain. No, oota hetki. Periaatteessa joo on, mutta ei periaatteessa ei ole. Eikä ne tohon isoon halliin kaikki ison koko. Sen verran. Nyt mä menen juttelemaan komennolle. Noniin. Siis en mitään ehdota muuta kuin vaan ton niin kun oikeastaan niin kuin vaan, että eteläryhmä tai että OP3:lle päästään. Ja sen jälkeen me lähdetään etenemään pohjoisryhmän kanssa. Kentolle. Mä vaan ehdotan, en mitään muuta. Joo, katsoin mitä tuolta komento sanoo sulle edes. Joo, sitä juurikin halusin keskustella. Syntä mun hetki paikalla. No, onneksi mä olen tää morfiini. Mikkäs ammustilanteet porukalla? Vihreä. Kävi. Tyypit ottamaan ne teidän jälkeen mukaan. Älkää heitän noin kuvattomasti jossain. Topsa ja ammukset. APC:lle ja valmistautukaa liikkeelle lähtö. Mitä? Ammukset. Viisi lipasta. Saanko ehdottaa erästä asiaa? Tää on vain ehdotus, ei mitään muuta. Laitan pari lipastoreppua. Ootko tarkoitus nää lähtee niinku OP3:lle jonkun ryhmän? Eteläpuolelle, delttaa. Todennäköisesti ei. No jos et ole laittamassa, niin sitten se ei ole ongelma. Jos olet lähettänyt, niin... Sieni. Mm-hmm. Mennään sillä taktiikalla, mikä pohdittiin äsken. Lähtikää vaan valmistautumaan tuonne suuntaan. Eli tuolta pohjoisen kautta.
Pohjoisen kautta. Yes. Lähdetään sitten pohjoiseen ja sitten punainen. Gotcha. Eli me ollaan menossa nyt tuonne deltalle. Me koukataan tuolta pohjoisesta noita nyppylöitä pitkin. Kaksikyseltä saattaa hyvällä tuurilla jopa saada jonkunnäköiset OP. Jaha, torso alkaa. Punainen! Mikä on teidän radiokanava? Kakkonen. Kaksi. Siellä on kaksi vihollisen partia. Niin ota hetki. No niin, eli kysymys, mikä oli punaisen niin kanava? Kakkonen. Kuppa vissiin tullaan meidän mukaan. Joo, minä liitän ryhmä. Watch. Tuolla on vihollisen BMD eispä. Eli kakkosta kanavalle ollaan. Joo. Hieno. Eli punainen on kakkoskanava. Juh. Kyllä. Kuulu. Hieno, olen liittynyt teihin. Selvä. Good to have you. Jatketaan pohjassa. Paitsi et sille jo päkki. Ihka oma mediikki. Valitettavasti että on jo mediikki. Jonkun näköinen pikku hökkili tuolla suunta. 90. Joo. Otetaan tuonne pohjoiseen vielä. Tai northeasti. Jos punaisella oli sitä AT-kykyä, niin... Oliks me, eihän meillä ollu AT-ta? Ei. Ei. Punaisella ei ole AT-ta. Eiku niin, oothan sä Aksu tässä kans. Joo, mä tuun teidän mukana vähän tälleen. Tuo kuulosti jo RPG:ltä melkein. Jep. Tarkkaillaan tässä hetki. Näköjään se vaunu räjähti, mikä sieltä ammuskeli. Saattaa olla oma toviikin se, joka siinä lensi. Juu, todennäköisesti. Tuo oli oma tovi. Jes, mennään Eastiin tästä alamäkeen, mennään ihan tuossa rannan tuntumassa. Charlin torneissa ei ainakaan kettä. Varmaan APC ja Mokron. Pysäkkäs. Okei, nevermind. Mä katsoin, että onko tossa miinakylttejä, mutta ne oli vaan joku sotilasaluekyltti. In before. Ja siinä luki vaan, että no entry military area. Ei ollut jep. Mitään miinoista. Joo, näinkin on myös tuolle jäädessä. Ei, sano vaan, että jos taminat loppuu, niin me mennään alla. Pistä sitä piippua alas, hyvä mies. Joo, menee jo. Mulla loppuu varmaan ensimmäisenä tästä. Itse asiassa kuluttaa... Onks lopuppa jotain, mitä mä voin kantaa sun puolesta? Valitettavasti ei. Sikäli kun mä oon tesmannu, niin pyssy kourassa ja alhaalla kuluttaa vähemmän kuin pyssy olalla. Pysytään siihen kalliolle odottelemaan. Jes, medikki saavuttaa tehdä sen jälkeen. Sit kun pääset tähän puppa, niin mulla onkin haava näköjään. Mäkin on paikka sitten uusiksi. Joo, mulla on sama. Joo, se kummallis, kun puppal noa päkit oli rajallisia, mut verulle ei. Verulla on paremmat pakit. Mut kun ilmeisesti, niin ne ei oo ees kysyny tuo korvausta. Nyhän muun laastaria vaikka pakki sitten.
Valitettavasti se pakki on mennyt jo. Ah, okei. Okay. No sit Vastari on. Vastari on, joo. Mä just sanoin, että se on... Muuten oot ihan ok. Joo, ei ku... Mä ajattelin, että onko se jo sit ylimääräisiä niin, että ei. Ei. Mä en tiedä mitä tapahtui, mutta mulla meidän persoona ehkin lähti. Joo. Joo, tiedä miksi, mutta jos... Kun olisitte kysynyt Zeukselta korvausta. Mennään sanoen East North East. Taistelukentällä. Eikö vittu, no, South East. Mitä se nyt merkkaa? Kun se ei ole... Se merkkaa täydellisesti. Mulle. No, onko like a flimsy excuse? No, mulla se on täydellinen. Vitun 16. No niin. Vitun nörttikapit. Hei, täällä ei voi oodeetana, niin mulla on väliä. Oota hetki, mie parannan sivut. Siihen mennessä... Missähän Akso se APC menee? Jes, oot pakattu. Mene, mene, mene. Joo, mä oota minuun. Kuulee iskinä kauhean kauko. Ootko ne sieni koulutettu lastentarhaopettaja? Melkein. Tässä vaiheessa. Hyvinhän se tuntuu sulta sujuun. Moi. Joo. APC on jo päässyt sinne Deotalle, eli liikettävää. Okei, okay, ei tarvi sit hyvää. Lyö mulle ei, mä otan sulta repusta jotain. Nyt lopuksi. Lopu vaan. Mä otan näitä isompia salineita nyt pois siellä. Mä tarviin niitä. Mä jätän sulle yhden, sä tulet multa huutamaan niitä, kun tarvit. Ootetaanko? Mä voin tulla puppan kanssa takaa. Okei. Niin. Mitä oli? Niin ihan tihellä tarvottako tulos. Kyllä me tästä tullaan. Hyvä. Pienaset tultaan eissä päin nyt ihan tiedoksi. Joo, siellä on tota sininen ja APC siellä perillä jo. Mies, siviili. Kuule, sä oot antanut mulle budjetin 10 tonnia. Missä? Tiellä juoksee. Ei se suoraan tiellä juoksee. Terveydenhuollon puolella. Kaikki mahdollinen. Aksu. Sillä saa yksi morfiini, yksi epipeni ja ehkä 4. Pari ajoneuvoa tuon Hesko-aidan takana. Toinen on teknikaali, toinen on joku vähän isompi. Veikkaisin, että rekka TMS. Mikä APC-sijainti on? Luotko sä, että me maksaa bensasta? Viili tulossa kohti päin. Pidä sitä silmällä. Ootsä. Tulee liian lähelle. Joo, se tammuta jala pois. Joo. Käsi panakee. Mennä tornikuelta vielä. Tulee melkein päin. Kääntyy. Jaha, mä aukesin taas. Tällä kertaa jalka, mä pistän torniketin. Tornikutti pitää vielä. Mene. Niin meillä pitäis se APC, pitäis olla tuolla Deltalla jo. Kellä on oikeesti mitään? Olla tuolla toisella puolella. Mulla jalka. Suunta. Mulla jalka. Rauttis. Pysähti se siviilitaulu. No joo, no se on vähän väärin kuvio. Mä oon vakuutuslääkäri. Keltainen savu tuolla... Jatketaan East North East. Pitäkää sitä siviiliä ilmalla, jos se liikkuu siitä. Joo. Omia tuossa talossa. Talo 124 oma. Siviilata hopeeseen.
Tuuksen puppa. Sieltä tuu minkä kerkii. Puppa. Ammuko se? Siellä vissiin vedettiin raketilta jotain. Jep. Kompa-vihistissä. Kyllä. Kun näin vaan pölyy pilven siellä kato yläkerrassa. Siviil. Compoundin hilli ja sen näköinen enää sisällä. Rippu. Yksi piolinen. Rippu. Ai se oli vi... Oh! Vittu. Ko hengis. Se... Mikä vi... Rautis maassa, topse maassa. Vittu, mikä se on najaa? Kumma. Rasiana kakki. Ai saatana, mikä vittu mun najaut? Räkästä taaksepäin. Kyllä, ai hitto. Jaa. Tää selittänee. Joo. Mikä sinisen asemat on? Näytti siltä, että... Maahan. Okei. Okay. Granaatti tuli jostakin. Jep. Joo, en tiedä. Mä aloitan vasemmasta jalasta. Pakkaan pää. Joo, kuka vittu tollasella matkalla heittää nade, saatana? Mä ammuin yhden jätkän sieltä kaukaa. Ja... Joo. Jatkan päätä. Jos oli heitin naatti. Joo, pakko se oli ollut. Ei se muuta. Se oli koska sää ok. Kun mä kuullut vaan aika mitään. Kun vasen käsi tuu. Se on varmaan se sama, minkä mä ammuin sieltä. Vasen käsi ok. Vasen jalka. Onko siniseli jollain RPG? Vasen jalka ok, torso. Ja mulla ei vissiin bandaketa enää. Joo, mies ja kompans. Rupee ottaa niitä torniketteja iteltäs pois. Joo, mä pistän morku itellä vielä. Joo, sä oot sininen, ok. Torniketit pois ja oot valmis. Tuosta kiveeltä asemia ja kattele. Oliko joo, sininen jo compoundeja? Sininen on about kaikki talot siellä jo. Aa, se on mukana. Mä katon vähän, että... Onko kellään noita pantaketa ylimääräisiä? Mulla on 6 kaikkenäs. Joo, mulla ei ole yhtään enää. Jaa, mulla on 1. Niin mitä? Missä se puppuu? Harmi, että meidän medikki... Jep. Missä se puppuu? Nyt oli disconnecti. Mulla on 6 bandagea ja... That's it. Joo. Mulla on kans 6. Kätit ja muut on vielä kyllä. Mä käyn luuttimassa jostain sitten. Joo. Good luck. Siellä on onneksi noin... Vihuil järjestää, niin ihan käyttökelpoista kamaa. Tänä on käyttökelpoinen vähän liian. Onko siellä, siellä omat tuolla ikuukin? Siellä on omat jo käynyt kaikki läpi. Mä käyn juokseen siellä. Olis varmaan hyvä, jos... Mitä sä meet sieltä hakee? Bandakeja. No siis mulla on vielä. Mulla on kans. Niin on. Me voidaan pyytää sen sinisen medikki tänne käymään vaan. No mä voin juosta vastaan. Joo, ukkeli painetaan taas tonne teutalle. Okei, no me ollaan kaikki menossa siis. Onko te ottaa aika hyvin hallussa? Siviili juoksee pohjoisen deltalta. Huitti. Charlien suunnalta tulee omia alkaa avattuut. Toisto APClle Charlien... Pininen, punainen. Savudispenseri vaan. Sininen, missä sä teet medikkiä? Tuolla jossain tulee. Jaa, täällä on vähän jotain. Täällä on savukone. Helikopterigeneraattori. Haluatko sä
Veru käydä kaikki punaisesta läpi pakilla ja tällä. Asemat tosta yläkerrasta, ilmoitelkaa komun vuoro. Mä haluan kysyä, mitkä bileet täällä on, miksi täällä on keltaiset savut meneillään. Ja joo, sillä kaasua. On myrkkaasua. Löytyykö tunnustuksia? Mistä? Mistä niistä? Otapa keltaiseen paitaan pukautuneen. Hyvä, ja muita tunnustuksia. Yksi pelästynyt siviili pääsi tuonne Charlielle asti ja kertoi vähän asioita, että ei me nyt mennyt ihan putkeen, pojat. Ei mennyt ihan putkeen. Tuossa on mun uhri, Rottis, luuttaa sitä. Luuttaa. No tehdään nyt mitään saattaa. Antakaa Jumala auttaa miehen kuolla rauhassa. Mä ammuin kaveria, joka juoksi pakoon asettuna. No, mitä kaikkea se kertoo? Se sanoi, että me kuollaan kaikki. Oliks punaiset joku muu vielä päkin kaipaus? Kuollaan kaikki. Joo, siksi mulla on vielä kadunaamari. Aamaa kunnossa. Ei hata. Perskele. Ai oli mulla. Sen jälkeen toi. Savu alkoi vuotaa tuolta, kun se sanoi, että me... Se oli joku vitu smoke granate dispenseri. Sitten mahtaa. Rautamiekka vielä. Joo. Se vaan syli jotain savugranaatteja sieltä. No 17 sekuntia. Just. Varmuuden varoiksi. Missä meidän suojeluvarustus se on? Mä kuulin mun serkusta, joka hengitti jotain kaasua joskus. Oliko tuollaista keltaista? En tiedä millaista ei. Ja onko se propaanitankista? No, mun iso isä meni sillä tavalla Verdunissa. Oikeesti. Otetaan punaiset tässä vieressä olevasta talosta asemat. Okei. Okay. Ootko ihan varma? Opii. Tänne vaan sun kato. Hei Grizzly, sä vuodaa. Juu, mä tässä vuotan noin hyvän hetken. Kyllä. Se tuli pidettyä. Mr. President. Onko oviakin? Dear Mr. President. Trumpi. Mikä tämä mies täällä? Tai Bideni, se on vähän vanhempi. Pitääks meidän ampua? No Bideni. No niin, se tulee poppa. Miksi ensimmäinen... Hop! Ensimmäinen ratsu ampus. Tuli vastaan, jos haluatte. Skenaario loppuu. Jaa. Rauder. Onko se hengissä? Kuka siellä on hengissä? Rauder. Hei. Mennäänkö AFC:hen? Olen menossa. Äkkiä siihen AFC:hen. Sä pystyt siihen? Ei. Vissiin pitäisi lukea 17. User joined your channel. Missioni oli suuri sukseen. Noi. First things first. No siis, ei se AI väärässä ollut, kun sanoo, että kuollaan kaikki. Ei kuoltu kaikki. Pakko sanoa ensimmäisenä asian. Hello. Masuli turpa kiinni. Minä olen turpa kiinni. Noniin, nyt voit sanoa. En. Masuli, minkä takia? Kaikki muut on hiljaa, niin anna mennä nyt, please. Kaikki muut on hiljaa. Niin, niin et... mä sulle anna mennä nyt, vittu. Puhukaa nyt joku. Mä sulle anna mennä ekana. Turpa kiinni. Kyllä, kiitos. Sama oli tarkoitus sulle, puppa. Nyt tiedän, mutta anna mennä.
Olin sanomassa. Niin mä sulja. No niin, anteeksi. Mä tulin yle puheenvuoro. Ei, anteeksi. Mä otan tässä puheenjohtajan vuoro nytte. Mä jaan tätä sillä hetkellä, kun annetaan. Onko selvä? Okei. Okay. Suli on poissa. No niin. Ei, Masuli on ensimmäisenä, koska me tiedämme, että hänellä on tärkeitä asiaa. Masuli on poistunut keskuudestamme. Masuli, tulet vittu tänne hyvin nopeasti. Noniin, Masuli, sulla on asia. Anna mennä. Unohtakaa. Ei, Masuli, sä oot puheenvuorossa. En halua. Ei, Masuli. Luovutan puheenvuoron. Ei, Masuli, sä oot puheenvuorossa. Mä määrään sinut tähän hommaan. No niin, olikohan tarpeeksi pitkä sketsi jo? Oliko Masuli oikeesti jotain? No niin, Masuli, anna tulla ihan oikeesti. Eli ei ollut. Mulla oli mainittavana tuossa lopetuksesta vaan, että mä tykkään siitä, että Juku sanoi, että joo, tuli vapaa, niin heti ensimmäisenä ammutaan Juku sieltä. Joo, mä tykkäsin siitä paljon, just kun mä olin laittaa ensi skenaarion moduliin. Kuka saatana käytti räjähteitä? Vieras. Minä ammuin singolla. Minä heitin granaatin perään. No niin. Tapoin vaan sun granaatti naamalla. Singlas vielä nousti, mutta joku granaatti vielä niittas. Mutta... Mm-hmm. Mä ammuin koko tehtävän aikana ilmeisesti yhden jätkän, mutta se yksi jätkä ampuu vaan samalla riplikranaatilla. Sama juttu. Satana sotarikolliset. Täällä me oltiin rauhaa tuomassa ja sitten ensimmäisen ollaan vaan tuhoja. Sotarikoksista puheen ollen tässä on lahtaamaan siviilejä, kun ne juoksee paniikissa pois jatkompleksilta. Tähän on hyvä selitys. Mä yritin ampua siviilin läpi se yhden jätkä, se kertoo no se niin. Pukuse. Mä sanon tässä, että lähdetään nyt ihan näin, niin kun mä oon ollut niin kun pääjohtajan mukana ollut, niin mä sanon tälleen niin kun nätisti, että aloitetaan ryhmänjohtajista. Miten tää meni tää tehtävä? Varmaan, jos en ole väärässä. Niin kuin ryhmänjohtajilla puheenvuoro vai? Joo, eli haluan, että niin kun lähdetään siitä, että ryhmänjohtajat, sen jälkeen, kun ryhmänjohtajat on päässeet homman ohi, niin sen jälkeen päästään siihen, että mitä on tapahtunut ryhmänjohtajan alla. Eli ryhmänjohtajat saa ensimmäisen puheenvuoron nyt. Eli kumpi haluaa ekana? Aksu, se on sun puheenvuoro, Aksu. Paltsu vai Selihemmo? Aksu, se on sun puheenvuoro. Aksu. Aksu. Vittu. Sipsiä. Mä taidan minna nukkuu sitten. Ei, Vero, älä vielä menee. Tässä tulee hyvä juttua. Ove tosi sekavaa meikäläisellä. Mulla on kakkuvilla jääkaapis, niin oi että kun no joo, no, sä voit mennä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Nähdään taas. Joo. User disconnected from your channel. Jaksu. Joo, että oli tosi sekavaa, ei mitään sen kummempaa sanottavaa. Mä kuulin liikaa asioita koko ajan kaikkialta. Tää oli helvetin mulkkua Juku sulta, että et sä antanut team leadien tulla sinne kolmosjohtokanavalle. Mä syytän sua ikuisesti tästä, mun päässä soi ääniä. Jos saa nostaa tässä vaiheessa niin kun Juksun alaisena tämän kuuntelutehtävän, niin voi sanoa, että ihan helvettiä. Ja voi sanoa niin kun sinne, niin kun kuuntelen, niin kun mä läikitän meidän sivussa kuuntelemassa sitä, että mitä menee jelppaa jotain. Mulla ei mitään hajua, mitä pitää jelppaa. Siis hän? Joo, toi systeemi ei toimi tuolla tavalla. Ei. Sitten mä naputtelen siitä vähän lisää, mutta myöskin toi johtokompleksi täytyy vetää uusiksi vielä. Joo. En tiedä, oliko tässä vaan sitä, kun ei ole pelannut pitkään aikaa, mutta... No, voi toi olla. Toi oli tosi sekava. Mut jos saa ne... Ei muuta sen kummempaa, mutta tiimi veti ihan hyvin. Tosi hyvää settiä, mitä nyt kuului ainakin tuossa sieden johtoa, siellä meni... Vaikutti menevän oikein hyvin ja sinisen mukana en mennyt niin paljon, niin en voi kommentoida, mutta kyllä siellä ainakin tehtäväpaikoilla oltiin aina ja
APC:kin veti oikein nätisti siellä. Pisti ottaen kaikkialla, missä piti. Mutta pahoittelen tosiaan, jos teillä oli sekavaa se, miten info kulki. Mä kuulin koko ajan liikaa kaikkialta asioita. Tai siis se johtajakanava oli ihan jees, mitä se hänellä oli, mutta sitten kun kuuli läheltä keskustelua ja sitten vittu Juku otti aina yhteyttä siihen aikaan, kun tekin päätitte puhua, niin niin mua oli hyvin hauskaa. Ei muuta. Entäs Michael Jackson vitsi? Mä haluan siitä palautetta. Sä et saa siitä, et vielä saa palautetta. Mutta siis niin kuin Aksun kanavalla, mitä minä olin mukana kuuntelemassa, liian paljon materiaalia yhdelle henkilölle yhtä aikaa. Näin näissä sanottuna. Kanavilla niin paljon ollut, mutta ollutkaan. Toi johtokanavat oli joo, siis noin kaksi oli liikaa. Joo, siis huomioiden. Mä en ollut siellä yhdellä kanavalla mukana. Ja mulle kaksi. Se oli niinku siinä. No joo, kaksi. Mutta siis niinku näissä sanottuna, niin liian paljon materiaalia yhdelle henkilölle yhtä aikaa tuli aika paljolti. Niin et siinä olisi just ollut sitten joku radiooperaattori hyväksi. Joo, ja mä itse asiassa Aksulle ehdotinkin yhdessä välissä, että jaat mulle yhden ja radiokanavan, josta haluat jotain materiaalia, mutta valitettavasti tässä tehtävässä ei ollut mahdollista sitä tehdä. Mä en tiedä, tuliko se sieltä ylempää ja sitten tuolta ABC:ltä ne jutut, koska ei sininen ja punainen hirveästi kyllä jutellut. Mitä mä kuulin niistä kanavista. Joo, se oli oikeasti ihan hyvin se kanava oli hiljainen ja silleen toi, sit aina kun tapahtui vaan, niin vähän tapahtui kaikkea liikaa. Se oli vähän silleen sekava. Joo, mut, joo, mitä joo ei siinä sen kummempaa. Tää nyt näyttäytyy vaan muulle tällä tavalla, en mä tiedä miten miehistä tulla. No sä oot aina, että niinku Aksu, mä olin samalla kanavalla niinku suurin piirtein niinku ryhmänjohtajien kanssa. Niinku vaan. Juu, olet. Joo, ja mä kuuntelin sitä paskan määrää. Ja keskimääräisesti aika paljon sulle tuli sitä. No, mutta ei sillä nyt niin väliä enää, me voidaan liikkua tästä eteenpäin. Sieni, joo. Sano asiasi. Ei, mulla on mitään. Punaisella meni tosi hienosti. Vähän yhdessä välissä rautissa kävi vähän kääntylemässä eri suuntiin autolla, mutta sekin oli vaan se yksi kerta. Joka se GPS on niin vitu epäselvä. Joo, ja se tie oli tosi semmoinen pieni. Nimenomaan. Saanko kysyä siihen, niin mitähän sille sun ruumille tapahtui siinä sillalla, kun mä aloitin räkätä sua? Siis, kysyksä sä niin kuin pelimekaanisesti vai Loren puolelta? Ei vaan, siis niin kuin, mulla on kaksi veikkausta, joka sä lensit jonnekin hivoon helvettiin, tai sit sä tipuit sen sillan alle. Mä vaan kiinnostaa, mitä siis, siinä tapahtui. Siis oikeesti mä tipuin sinne sillan alle ja hukuin sinne. Joo, näin mä ajattelin. Mut sit joku teleporttasi mut sinne sillan alle ja sanoi, että mä heräsin sieltä tajuihin ja uin. Mutta siis pukasitko sä siitä niin kuin sillan läpi sinne? En mä tiedä, silloin kun mä kuolin, niin mä olin jossain kartan nurkassa siellä meressä. Siis siinä kävi sillä. Joo, siis sieni otti itseä, mä yritin dräkätä sitten sitä niin kuin sinne auton taakse, mutta samoin tein, kun mä tein sen dräkkäykseen, niin se vaan häipyi. Eli varmat. Joo, mä menin juoksemaan perässä sille toiselle puolelle, että hei, täällä on joku. No, mitäs sinisen johtaja? Ahman johtaja. Ahma teki asioita. APC:n kanssa oli välillä vähän, että milloin hypätään ulos ja milloin istutaan sisällä ja odotetaan, että tulee jotain RPG:t. Ja helvettiin epäselvyyttä. Siinä on, kuuluu johdosta, mutta niin sitten hypätään ulos. Paitsi jos johtoa taju kankalla. No ei, hyvin pitkälti se oli se isoin siinä. No ei, mä tiedä, siis voi sanoa, että saatana miehistä, kun alkaa paikkaa mua, kun voisi siirtää vaikka panon suojaan siinä tilanteessa, mutta nämä oli ne tämmöisiä pikkuasioita, että mä tiedän, mitä heidän tietiä siellä tehtiin. Hyvin ampuja kaikki. Ampuja toimii komentajana, ja sitten komentaja antaa jokan kautta. Oli jo pientä, mutta ei mitään isompaa. Ja me sitä vähän ihmeteltiin Sienen kanssa, että minkä takia sininen istuu vieläkin siellä APC:n sisällä. Kun ei tullut käsittää ulos. No, se, siis, no saadaan ne niin kuin, tottuneista syystä voi sanoa, että ne niin kuin, ei ole tullut käskyä. Rauderin tuohon ammutaan kaikki puheen ollen, niin
katteli statseja siinä jossain välissä, niin oli 58 miehistä tappoa, mutta vähän ajan päästä oli 57, että miten se tämmöinen tapahtui? No. ei ole todisteita. Ei ole todisteita. Mitä ne ei ole tapahtunut? Oi juku, mitäs Etskillä meni? Joo, helvetin hyvin. En mä tiedä, mikä mies tikka oli tuolla, tai miksi me oltiin tuolla, mutta meille vaan sanottiin niitä pisteitä ja sitten me mentiin sinne. Ja jalkaväki aina putsasi meidän jälkeen jäänteet. Että musta se meni ihan hyvin. Ei meistä tainnut hirveästi tappiota tulla. APC:kin pysyi ehjänä koko reissu. Mä sanoisin, että great success for the fatherland. Nice. Eikö ne RPG:t purru siihen? No eihän nyt se oli vielä ainakin yli 50 pinnaa, kun missun loppu. RHS:n rätlit on vähän sellaisia, että siellä kuolee miehistö sisältä ennen kuin saa ajoneuvoottaa mitään. Jep, joo, voi sitä vastaan. Tähän minä voin sanoa. Se ensimmäinen, mikä nyt pysäytti oikeastaan APC:n kokonaan, se kyllä puri miehistöä. Terveisin, minä menin paskaksi ja sitten katsoi Etskiä, jolla on rinnassa 18 haivannustivuuntia. Sain pienen asema siitä. Että kyllä, ne puree. Mm-hmm. Mutta joo, tosiaan ne tekee miehistöön enemmän damagea kuin itse ajoneuvoon. No sillä se on suunniteltukin. Joo, se on ihan tarkoituksella. Mä tuhosin ne kaksi tankkia sieltä ja mulle ei tullut kuin kaksi crew-tappaa. Noi statsit pukaa mun mielestä ihan vitusti. Joo, eikä niitä statsia tässä näkyy edes. Ja näin merikkinä niin kuin tapahtui semmoinen ihana asia, että toi Self-Medicin taikka toi, mikä sitä nyt on nimeltään, niin hävisi yhtäkkiä keskellä peliä. Personal Arkit. Joo, eli ne hävisi yhtäkkiä niin kuin kesken pelin. Vaikka mulla ne oli mukana alussa ja sen jälkeen lähti menemään, niin yhtäkkiä ne hävisi vaan. Oliko sulla useampi kuin yksi niitä? No se on toinen tarina. Niin. Joko mä sitä just mietin, että jos sulla oli useampi, niin sit se jostain syystä kulutti niitä, vaikka mä just katsoin, et ei ne joo, ja siis niinku, eikä mulla ollut niinku, mulla oli niinku älyvämäisyys, että tällä palvelimella mä nyt tällä hetkellä on niinku, että ne on ikuisia periaatteessa. Ei ne, ei periaatteessa, vaan ne on. No okei. Okay. No sitten ne on hävinnyt mulla siinä vaiheessa, kun mä oon ruvennut parantaa, niin no ne hävis vaan. Niin, siksi mä sanoin, että pyytäkää Zeukselta korvaus. Niin, ja se voi olla, että jos jotain kävi, että mulla rupes, mä tiedän näkyykö se kellekään muulla vai oliko se vaan adminille, niin toi servu rupes heittää jotakin, mitä noin nuo, jotain. Jaa, noi server load-ilmoitukset. Niin. Ne oli niin. Sulla vaan. Itse asiassa mä haluaisin, että niinku, mitä se tuli niinku, ilmoituksia, niin voisin itse asiassa katsoa ihan omastakin puolestani. Mut joo, sä todennäköisesti painat jotain bindiä vaan, mikä kytki jonkun tommosen päällä. Jossain modissa, todennäköisesti. Mä oon hälveettänyt. Veikkaisin, että ehkä Zeusen handsetissä on joku tollanen tai jotain. Mä muistan, millä se toimi. Se oli hashtag serverload 0 taisi olla, millä sen saa pois päältä. Joo, siis se on niinku pois kokonaan pois päältä, mutta siis mä oon kiinnostaa, että mitkä ne ilmoitukset on ollut, koska mä voin itse tarkistaa niin kuin meidän logeihin myös. Näkyy tuolla muutamassa screenshotissa, mitä mä laitoin, niin mitä se spämmäs siihen koko ajan. Joo, voin siis tarkistaa ihan joo, pirruttaa vaan. Joo, tuon se perus server load. Work as it intended. Koska niin kuin tänään tuli niin kuin illegal meininkiä, tuli tuohon meininkiin, niin oli vähän silleen, että anteeksi, mitä? Kun palveluja tuli, niin tulit vaan silleen, niin kuin, että joo, sulla on väärennetty joku. Helppo ratkaisu, ei voi varretata. Se illegal copies errori tulee kaikilla nykyään tuon meidän servuista. Joo, mä olin vaan kattelin niin kuin vaan silleen, niin kuin, että mitä vittua. Joo, ei mitään käsitystä, kun en mäkään koskaan kuullut, että tommonen tulisi, niin
Se oli mielenkiintoista, kun ekan kerran näin. Mitäs vittua? Onhan sitä ollut aina armoissa toi. Eikö ne ollut kopis. Operation Flashpointin aikana? Operation Flashpointin aikana justiinsa meni sanoa sama asia. Että mä en ole koskaan, koskaan nähnyt. Ja kun mäkin alun perin silloin varetin Flashpointia, ei ollut tollaista ongelmaa. Rautamiehtää. Niin. Mitä? Joo. Mä poistun tästä, jos ei tässä enää. No niin, ei mitään. Kiitoksia. Kiitos peleistä. Yes, kiitoksia. Yes, ja itse poistun tästä myöskin, niin kiitoksia peleistä. Ja toivottavasti oli erittäin sekavaa meininkiä, mutta siitä huolimatta ihan hauskaa. Raimittiin. Heippa. Vähän oli välivaunussa ehkä vähän resistiin. Vähän vaan. Ei ainakaan mun mielestä. Tää on vähän pizza-taikinaa tossa välissä, kun siinä istuttiin. Ei mun mielestä ainakaan ollut mitään se kaa. Parannetaan ensi kerralla. Mutta tuossakin on syytä johto. Mä syytän Aksu. Prätti taas voi kaikki negatiivinen Aksu. No siis en Aksulle voi vetää niinku kaikkee tuota, koska mä olin kuuntelemassa. Mitä helvettiä. Itkelepä. No satana, että niinku mä olin Aksun kuunteluoppilana. Ei ollut ihan parasta mahdollista, sanotaan näin. Eikö kukaan ole ennen ollut pitu komentoketjussa kuuntelemassa, millaista paskaa se on? Joo, siis on mä olen ollut montakin kertaa kuuntelemassa. Siis mä, siis mä kuuntelin ihan Vaunukomppanian tai vitu Mekin komentoketjun jossain välissä piti olla radiopäivistys. Ja yritet sieltä poimia, jos joku huutelee jotain vitu kilpiseiskaa. Joo, siis ongelma on siinä niin kuin yleisessä niin kuin komentoketjussa, niin satana, että komentoketju. Mä siis Aksulle ehdotinkin sitä, että jossain vaiheessa ehdotinkin sitä, että mä kuuntelen yhtä linjaa ihan täysin. Jos ne tarvii apua, mä selvennän Aksulle, mutta se oli ihan käsi kauasta paskaa. Niin. No, sanottuna, että minäkin kolin siinä APC:n kuljettajana, niin se oli kaksi vaihtoehtoa. A. Minä jään epämääräisesti jonnekin, tai B, minä istun paikallani ja odotan silleen, että niin mihin vittu minä olen ajamassa. Joo. Se on joko tai. Joo, mä oon yllättynyt kanssa, että mulle ei ollut, kun siinä yhdessä kohtaa, kun se GPS oli sekaava, niin ei ollut muuten mitään ajamisen kanssa. Ja ottaen huomioon mun suunnistustaito, niin se on paska. Etusuuntaan, niin sit vaan harvailla. Sitä. Nee. No siis mullekinhan oli niinku komento, että mä oon niinku apulaisena pääketjulle, seuraa muita, kartta menee. Siis tää oli niinku mun komento täysin. Luitko paperilta kotikirjallisena? No aika pitkälti, silleen niinku Aksu löysi minut ensimmäisenä palvelimelta. Sen jälkeen käski seuraa muita kolmea. Mä ollaan kolmas tiimi, aha, selvä. Just. Tietyllä tavalla kuitenkin voisin sanoa, että olisi voinut ehkä pikkusen enemmän utilisoida tuota APC:tä, että se on vähän semmoinen, siis se on, tuo on vähän semmoinen 50-50, että joo, siis se on hyvä support-ajoneuvo, mutta kun sitä kyllä pystyy käyttämään myös niin kuin hyökkäyksen voimallakin. Niin. Sille, että tiettyyn pisteessä asti minusta. Tiettyyn pisteessä asti. En lähtisi tietenkään tappelemaan niin kuin tankkia ja tämmöistä vastaan sille, että niitä on 2-1. Mutta just, jos on vaikka semmoinen niin kuin kaupunki, niin no, ajetaan tuohon niin kuin kaupungin lähelle, miehet pihalle. No, siitä sitten pakittaa ja alkaa siitä tukemaan, että on saanut kuitenkin vietyä niitä lähemmäs, että ne pääsee nopeammin taistelemaan. No siis tämän tehtävän aikana, mitä huomasin, niin APC:n käyttäminen oli 1,5. Sanotaan näin. Ja silloin, kun alkoi tapahtumaan, niin alkoi paska nousemaan jo rintavalle, minun mielestä. Se oli ihan tietoista. En mä, kyllä.
En mä AP-sitä käytä. Se on vaan ihan kylmästi sen takia, niin kuin, että tuota, jalkaväelläkin jää jotain tapettavaa. Se oli niin kuin filosofia siinä, että joskus sitä ei puskettu niin aggressiivisesti kuin olisi voinut. Että kuitenkin raudertaisi niitä on joku 60 tappoa. Että tämä on näitä pelillisiä, mitä me tehdään. Hei, ne oli uhkaavan näköisiä. Ne oli niin oli, ja siis kyllä me tapettiin jotkut, mutta oli niitä tilanteita, että mä tietoisesti jätin sitä, että me jäädään taustalle tukemaan ja annetaan jalkaväen puskea. Siihen jää sitten sitä vähän touhuumistakin. Se on nimittäin, että jos vihulle ei ole oikeasti jotain raskasta kontteria, tuota appetta tai mitä armoria vastaavaa, niin tuolla pystyy kyllä aika rankasti. Varsinkin kun RPG ei tehnyt juuri mitään. Niin, se oli yllättävää suorastaan, että meillä oli yli 50 pinnaa vielä runkohoveet siinä, kun missu päättyi. Että mä kuitenkin olisin varmaan useammasta RPG. Siis hei, ota huomio. Meillä ei muuttunut mikään niistä merkinnöistä. Kaikki niin, oli valkoisella. Ei moottorit eikä mitkä ole tullut vaurilta. Se oli vaan runko otti vähän vahinkoa. Kaikki nämä huomioon ottaen, niin se oli aikamoinen reissu. Joo, sillä se kuuluu mennäkin. Että ihan works as intended. Kyllä. APC OP, please nerf. Annetaan vihollisille ei. Siis enemmän BMP2, jotka ei. On niitä kevyempiä autoja, jotka tulee meidän takana. Minkä takia mä sulle Antti justiinsa AI:n ohjaus? Niin se vielä, että meidän niin, kuitenkin Gunneri ampui meidän ohjuksissa puolet jonnekin mättäälle. Niin, tää oli ihan ne oli paskoja toveja. Sinne vaan kolisen ja saatana nurmikkoon. Ihan sen panssari on meidän eessä. Ihan hyvinhän se näytti menevän. Niin, jalkaväki tuhosi ne panssarit. Ei vaan siis ylipäätänsä toi APC:llä riehuminen, että mitä tuollahan ne statsit on, niin joku 58 jalkaväkeä ja 4 panssaria, ja oliko siellä joku muukin vielä? Oli. Niin, no joo. Taisi olla ilma-asseti. Ihan ok. Et niinku ihan hyvin meni niinku niinku meidän maavoimilta. Joo. Ja kyllä niin kuin paljon paskemminkin olisi voinut mennä. Mäkin ootin, että sieltä se saatana kyykärmös pistää vaan yksi tai yksi ja kaksi. Ai niin, se unohtui kysyä tuolta Jukulta, että tippuko kyykärmös missään välissä. Tippuko se siinä heti alussa? Niin joo. Semmosta pitäisi kaatua. Etkö sä ampunut 3 semmoista? 2 sniparia mä ammuin. Oliko siellä siis kyykärmäsi? Siinä ekassa kylässä ja toinen oli sitten tuolla sen joen yli, minkä ampuin. Joo, siellä... Joo, joella sillalta tiputin kanssa yhden demari. Joo. Ja siellä Zeus-palautteissa, niin siellä on nyt se tredi, että käy sieltä kyssys. Niin joo, sieltä. Joo, kysyin generalissa jo. Joo, haluaisin itsekin kyllä tietää, että oliko se sitten niin paskatuurinen se kyykärmes, kun kerran meillä on APC, missä on termalit, niin jos se jätkä vaan näkyy, niin se on aika todennäköisesti dirt. Sekin oli kyllä hyvä kuulla silleen raudalla. Mä näen tuolla muuten lämpön jälkeen. Täällä on muuten lämpö, saanko ampua? Sitten kuuluu etskin suusta. Ammu vaan. Vituumalle tum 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 tum. Ehkä se on vielä hengissä. Tumppu. Niin, sieltä irtonainen jalka lentää, jos tässä olisi kore. Koreeri. No siis on yksi kore-modi olemassa, mutta se vaan tekee siitä semmoisen räjähtävän lihallisen. Kuinka mössö just. Se varmaan tiivistää sen hyvin. Joo, mä olen tuo Liru ja oliks Nordeni jossain videossa näkynyt. Vähän
vähän yksioikoinen efekti, mutta ainakin tekee selväksi, että no siitä tyypistä ei ole mitään jäljellä. Olikohan se just bloodlusti? Voi joo. Itsekin tästä häivän. Joo. Kike. Joo, tää olis se niinku kaikkee. Joo, se oli alfalla oli se kyykärmis. Ja APC hoiti. Näin. Minä vielä eppäilinkin sitä, että niin onkohan tämä, ammutkaan se kyykärmiksen justiinsa. Kyllä se näin siltä, että kyllä pöllähteli välillä vähän maassa hiekat, kun se ampui siellä. Läiskittiin vähän takaisin. Überkill. Harmi, kun ei ollut noita mitään javelineja tai vastaavaa. Silläkin olisi voinut ottaa aika hyvin sen pois. Niin. Ante Sniper Rocket. No juu. No se, muistatko Hilaattori sen hyvin typerän pelimuodon, mitä me silloin joskus pelattiin Tanoan kraatterissa? Oikein hyvin. Taisi olla Rauderin käsiala jopa. Jep. Tanoan Sinkohippa. Ah, joo. Se oli vaan hyvä aina kuunnella sitä. Jos mä saan lukituksen. Mä saan lukituksen. Yes. Ei vittu, siltäkin lähti raketti. No tuo voisi kyllä olla. Harvoin kyllä korilla PvP on, mutta tuo voisi jollakin. Kun se on just, että ei voi koskaan tietää, että milloin tulee noutaja. Sitten kun noutaja lähtee tulemaan, niin se tulee. Sitä ei paeta ihan noin vaan. Saa nähdä, mulla saattaa olla yksi semmoinen, en nyt puhu niinku samaan luokkaan olevaa ideaa, mutta Rauderi ja Hilaattori ja Valtsukin ehkä tietää, kun minä puhun siitä, että kaikki aloittaa samalta puolelta, mutta sitten kun alkaa porukkaa vähän niinku kaatua, niin ne alkaa siirtymään vihollisen puolelle. Sen tyyppistä tehtävää. Nee. Niin ihan varma tyyli joskus voisi olla, että joka kerta kun omista joku kuolee, niin sit vihu saa tuo sen kuolleen kamat. Et siinä on melkein aika hyvä incentive koittaa sit pyssy henkis. Tai evakuoida ruumiit. Niin. No. Niin no juu, jos sen skriptaa, niin sitten se on, sit sitä ei voi välttää. Enemmän sitä, että porukalla, sanotaan, että Bluefarilla on objektiivi A, B ja C. Sanotaan, että objektilla A tippuu kaksi tyyppiä ja menee sitten vihollisen puolelle tai ihan omaksi independent joukoksi sinne. Että niillä on vähän erilaista varustusta, balanssoitua varustusta verrattuna tähän. Mutta ne on periaatteessa tätä alkuperäistä ryhmää vastaan. Ja niiden ainoa objektiivi on estää tätä toista porukkaa tekemästä näitä tehtäviä B ja C. Toisin sanoen, mitä enemmän porukka kuolee, sitä enemmän siellä tulee olemaan vihollisporukkaa myös vastassakin. Semmoista älykästä vihollisporukkaa. Niin. Tässäkin pitää katsoa vähän se, että jos joskus torstaa, että heinille rakentaa semmoisen tehtävä. No joo, minä häviin. Yes. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.